Markku oli näin yhdessä aamuvuorossa, näin, että kai se mulla sulle vielä. <totuksella> <totuksella> mä en saa inkeräinen. Kuka? Me soitinkin sinulle. <totuksella> Ai se on työkaveri. Joo, <totuksella> joo, se tuli niin on aika hauska. Se, oli vitu hauska, vaikka me soitin sulle. Niin se oli eristys just vierestä. oli siellä eristämässä tai potilasta, me soitin Maisalle samaan <totuksella> aikaan. Tää taitaa <tuntä> pyöriä taas. <totuksella> Pyörikö mulle jo? Mennään. Mennään, mennään. Let's go. Mihin me mennään? Haluatko aloittaa Mennään elää? paikkaan mihin. Tehdään se taas. Hei. Mennään taas listojen kärkeen. Niin. Hyvä. Hei, tervetuloa Oho. Tein sen taas. Ja nyt meillä on kauan odotettu äh, naiskokemus addiktimaailmasta ja päästään kuulemaan vähän naisen asemasta siellä. Ynnä muuta kaikkea, mitä vain nainen voi kokea, niin tervetuloa Maisa Inkeroinen. Kiitoksia. Sä oot ollut 14 vuotta Raittiina. Joo. Kyllä se yhdistää meitä. Ja me ollaan tosi iloisia Kaken kanssa siitä, että sä päästä meille kertomaan ö, naisen asemasta siitä maailmasta, koska meiltä on sitä paljon pyydetty, toivottu ja mehän ei voida hirveästi muuta kertoa kuin se, mitä me ollaan nähty, niin mm. saat tänään avata ja kertoa kaiken, mitä sulla on jäänyt sanomatta. Kaikki tai, likaiset <tantaa> salaisuudet. Tai oot jo sanonut ja voit kertoa, että minkälaista se sitten niin kuin on siellä. Haittaasko, jos me puhun tälleen koko porkeessa, <tantaa> jos <K> <tantaa> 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 vähän eri <tantaa> <Ois> aika siisti. <tantaa> joku laittaa mulle viestiä silleen, että, että sulla on tosi ihan ääni. Niin eikö sä halunnut, että sä luet sille iltasatujakin vielä? Joo, mutta joku eri, tai tuli jälkikäteen näin, että sulla on, tosi ihan ääni. Joo, hyvä. <tos> Kiitos. <tos> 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 mutta tosiaan sä oot 14 vuotta raittiina, niin tota, eli sä oot kaksi, 2010 siis lopettanut päihteet. Joo. Mikä, mikä oli se sun tota, siis piste, tai missä sä kävit se hoidon? Tai kävikö mitä hoitoa? kävin hoidon, joo. Minnestä hoidon. Minnestä mä olin hoidon? Ää, Okei. Lapuolla. Okei. Joo. Se on samantyyppinen siis kuin meidän yhteistyö, kun me joo. Perustuu samaan systeemiin. Samanlainen hoitoohjelma varmaan. Eli kauan sä sitten ehdit käyttää päihteitä? Mistä se kaikki lähti? No, ka <laughs> <Lapua. laughs> 12-vuotiaana oli mun ensi kos kosketus 12-vuotiaana? Joo. Se on aika nuori. No se on ihan nuori. Ei saa tulla silloin kuudennella luokalla. Joo. Okay. Mikälaista sun elämä oli ennen sitä päihteitä? Tosi siis se ja sellaista, mulla on ollut hyvä ja rakastava kotia ja, ja niin kuin silleen, että on ollut turvallinen lapsuus ja näin. Mm. Joo itse mä luinkin sitä lehtijutusta, että sä oot siis uskovaista perheestä. Eli oliko sillä lailla niin että molemmat porukat oli uskovaisia, ja sulla oli kristillinen kasvatus siinä? Ja... Joo. Oliko se, minkä, miten sä koet sen näin jälkeenpä? oliko se sulle hyvä kokemus vai oliko se sitten jos jotain painostavia traumaa tai mitä sä koet sen? No, tänä päivänä mä ajattelen niin, että et, tota, niin se on ollut siis, niin kuin varmaan pelastava tekijä no, okay. niin kuin mun lapsuudelle ja sitten meidän perheellekin, että kuitenkin suvussa on alkoholismia, niin sitten, että olisi voinut olla kaikki toisinkin, että, että mulla on hyviä muistoja pelkästään sieltä. Mm. Joo, siis sillä kysyn, kun aika monesti, kun vaikka on addikteja, kenen tausta on hengellisessä tai kristillisessä perheessä, niin sitten ne on kokenut jotenkin ahdistavana tai, tai huonona, mutta Miten sitten sä itse päädyit 12-vuotiaana ensimmäistä kertaa juomaan? Se on tosi aikaisin. Vaikka sulla olikin sitten kuitenkin kristillinen kasvatus ja koitetta turvallinen koti, niin... No siitä huolimatta mua kiinnosti kaikki kivaa. <laughs> ja, <laughs> ja sitten tota, mun yksi kaveri tota, sai, tai sai, vaan pölli sen mm. vanhemmilta muutaman kaljaa ja sitten me juotiin, mentiin telttaan nukkumaan ja juotiin. Ja sitten mä olin niin silleen, että jes, tämä on siisti, että tää on mun juttu. Okei, okay. se vastasi johonkin tarpeeseen. Joo, se vastasi tarpeeseen, että mä olin niin siihen aikaan jo koulukiusattu. Ja sitten mä olin ylipainoinen. Okay. Niin mulla oli semmosia, niin kuin, tai mä ajattelen tänä päivänä sen niin, että, että mä en niin kuin kyenny niin kuin käsittelemään niitä tunteita. Niin sit mun mm. piti johonkin paeta. Mm. Ja sit se alkoholi tuntui tosi hyvältä niin kuin siinä vaiheessa. Liittyykö se koulukiusaaminen siihen ylipainoon? Joo. Ja liittyykö siihen myös se, että olet perheestä? Joo. No. Tämänkin laadukkaan jakson meille mahdollistaa Rehab 365, joka tarjoaa minnesotamallin hoitoa addiktiosta toipuville Naantalin rymättylässä www.rehab365.fi, niin sieltä voit varata 30 minuutin ilmaisen konsultointiajan hoitoon liittyen. Ja sieltä voi myös lukea Juha Lantsin blogia, jossa käsitellään eri addiktioita ja niistä toipumista. Juhalansin blogia voi myös lukea ohoteisen taas.fi-sivuilta. Elintapavalmentaja Maisa Inkeroen tarjoaa elämäntapamuutoksen valmennusta, ja niin kuin tiedetään, yli puolella suomalaista aikuista ihmistä on elämänlaajuisia ongelmia esimerkiksi ylipainon kanssa. Kyse ei ole siitä, etteikö meillä olisi riittävästi tietoa, mitä pitäisi tehdä, vaan siitä, että meidän pitää muuttaa tietotaidoksi, ja useimmiten se ei onnistu yksin. Me tarvitaan opettajia ja valmentajia, jotka auttaa saavuttamaan pysyviä tuloksia, OH24-koilla saat ilmaisen elämäntapa muutoksen, Tsekkaa Maisan sivut www.maisan.fi. Miten se kiusaaminen, niin kakelakin kokeilla, siis on kokemus siitä, että häntä rankasti kiusaa. Itse just kuvattiin taas jakso, missä meidän vierellä kanssa oli kiusaamistausta. Se on niin hyvin, hyvin paljon yhdistää ihmisiä, on myös päihdetausta, että osaan kiusata tosi, tosi rankasti. mutta Miten se niin kuin ilmenee esimerkiksi, kun olet uskava sitä perheestä, se kiusaaminen? Tai millainen niin lyö? Mikä on se juttu, millä no. lyö? Ja Niinku molla. No ensinnäkin se, että kun ei ollut telkkaria, niin sitten kiusattiin siitä, että, joo, että kun et sä tiedä mitään ohjelmia ja, ja mm. lälläteltiin. Ja sitten ihan suoraan niin yksi mun kaveri laului mulle, että hyi täällä haisee helluntalainen, hyi täällä haisee helluntalainen. Okay. Sellaisia, että sit kun sä oot siinä iässä, niin ei se kauhean kivalta tunnu, joo, kun sit muut nauraa siinä. Mm. Mm. Okei, okay, oliko siihen aika? Mitä vuotta me elettiin silloin? Tai mitä? Nää no, Naiselta ikinä saa kyllä ikään, mutta no, Me, no, vihjät, me, me ollaan ylitetty tässä podcastissa kaikki niin rajat, me, niin, me. niin... Joo, multa saa kisiä niin, se ikää. Minkä ikää? <laughs> <se olta. laughs> mutta mitä no, vuosikymmentä jo, me elettiin silloin? Silloin äh, 89. 89, okei. Okay. Mä oon itse tota, nykyään helluntalainen, niin mulla on telkkari kotona, <laughs> aika iso telkkari onkin, mutta onko se siihen aikaan ollut silleen, että ei ollut telkkari? On, joo. Okei. Okay. Sitten siis kun mulla oli semmoinen Jehovan kaveri, sanotaan sen nimi vaikka... Steve. Mikke. miksi sanotaan Mikke. Mikke, Mikke. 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 Okay, ja tota, Se oli aina just siitä hirveän, just se mitä siellä sanoit äsken, että, että me ei voitu sen seurassa ikinä puhua mistään, että mi mistä ohjelmista tai mistä, mistään tämmöisistä. Ja se, sehän ei juhlinut synttäreitä eikä mitään tämmöisiä, koska se oli ollut telkkari ja se, se niin juttu. Niin se jotenkin, se, muista se aiheut, me ei kiusattu sitä siitä, mutta se, niinkö se vaan toi semmoisen ihmejännitteen siihen. Mm. juttu. paljon on kyllä samankaltaisuutta. Mutta helluntalaiset kyllä juhlisynttäneet. Joo, joo, kyllä. Ja mua 80, ja 90 luvun taitteessa, mua kiinnostaa vähän tuo helluntalaisuus, niin miten se niinku näyttäytyy sulla kotona tai mitä kaikkea siinä oli? Koska mä tiedän, että se aika on ollut silloin paljon tiukempaa erilaista, mutta okei okay, ollut telkkaria, mitä muita Hei rajoituksia telkkaria, oli? telkkaria, sitten ei, ollut, ei, ei, saanut meikata eikä joo. mitään semmosia, että... Et, ja sitten jos mä kuuntelin jotain vähän menempäämpää musiikkia, niin sitten meidän äiti sanoi, että tuommoista romppua ei tarvi kuunnella. Okei. Okay. Oli, ja mä, oon mui, mä oon kuullut paljon huhuja siitä, että silloin kun 80-luvulla, 90-luvulla helluntaihin tuli rummut, niin se oli aika huono, huono juttu, kun bändeihin rupesi tulla rumpuja. Siitä tuli aika monesti sanomista, että se ei kuulu siihen hommaan. Mm. Mutta muistaaksä siltä ajalta sellaista bändejä kuin Cos paver Power? Juu, joo, muistan. Sehän, ihan, sehän oli ihan älyttömän niin vedenjakaja siihen aikaan. Oli sellaista menevää, niin kuin, oikeasti menevää musiikkia, sellaista pirteitä. Ja, no se oli varmaan siihen aikaan, ehkä luokiteltiin rockiksi tai vastaavaa. Varmaan jo. joo. Niin sitten he itse asiassa oli silloin, ne oli esiintymässä täällä vi, niin viimeisen kerran, se ei ollut nyt viimeinen keikka, mutta me, meitä fiilisteli monta nuorta. Meillä oli eturivi ihan täynnä, kun ne veti, ja ne oli ihan ihmeissä, että mikä on homma, kun me oikeasti fanitetaan niitä. Ja se mm. oli aikanaan silleen, että ne periaatteessa niin kuin yritettiin siihen aikaan. Mm. Niitä ei kutsuttu mihinkään. Ja se oli tosi erilaista aikaa sitten, mutta oh. se hyvin rajoittavana kaiken, vai oliko se sulle ihan normaalia? No totta kai se oli silleen normaalia, kun siinä kasvo. Mutta mm. kyllä sitten, niinku, kyl mulla semmoinen uhma nousi, että sitten mä salaa laitoin korvareijät ja niin mm. kaikkea semmoisia juttuja salaa. Että... on jotain tiettyä musiikkiakin salaa? Kuuntelin, joo. Muistatko mitä? No, mä kuuntelin silloin tosi paljon iskelmää, Paula Koivuniemi, mm. Kake ja... Joo, kake, kake on kova. Kikka oli siinä yhdessä vaiheessa Aine, kova. Kikka, kikka oli itse se... 80-luvulla, niin se oli semmoinen, me laulettiin kaikista me laulettiin kaikki. Mikä apina mies. Apina mies niin, niin, on apinamies? Apinamies ja mulla oli, mulla niinku pulpetit, muistaaks, ne oli koulussa semmoisia, nousi se kansi siellä. Joo. Niin mulla oli kikana, kikan pornokuva <laughs> siinä. Ai oli. Oli, oli, oli. Okei. Okay. Silloinko Silloin kun se, blups. Ai niin se juttu, niin, joo. Niin. joo. kaikki, joo. Siitä lähti monta, mennä... monta, eri juttua. <laughs> joo, ei mennä tohon siihen muistoon, mutta. Ei. Mut nykyään, siis pakko sanoa vielä tuohon uskovaisuuteen, niin tota, nykyään se on tosi paljon muuttunut, että me meidän perhe musi soi yhdessä ja me niinku lauletaan Loimaan kirkossa joululauluja niinku perheen keskiä ja sinne tulee porukka kuuntelee. niin siellä on kaikki soittimet. Siellä on joo, joo, ja passokitarat kyllä. ja sähkökitarat ja kaikki. Et se on jo ihan normaalia ollut jo pitkän aikaa. On, on. Siis joo ja on meidänkin seurakunnassa kaikki mun Kaverit ja vaimot käyttää meikkejä ja mm. ne saa kotona puhuakin ja ne saa puhua seurakunnassa. että se ei ole sellaista, että, että, nainen hiljaa ja että saa tehdä mitään. Tämä on se muuttunut positiiviseen suuntaan. Kyllä. Mutta tota, 12-vuotiaana sulle oli semmoinen olo sen kiusa kiusaamisen jäl jäljiltä, että se alkoholi siis, tuliko sulla semmoinen olo ensimmäistä kertaa, että ei niinku ahdista tai tuli rohkeutta, vaan joku vaan loksahti kohilleen. Sitten. Joo, se oli niinku, mä ajattelin, että tämä haluaa lisää. Mm. Joo. Miten se alkoi näkymään sitten No sit sitten se näkyi aika nopeasti silleen, että, että mä totta kai lyöttäydyin semmoisten kavereiden seuraan. Hmm. Ja tota, sitten mä jo 4-15-vuotiaana niin join putkia. Että hmm. se oli jo ihan tosi isona osana mun elämää. Ja mä olin sitten, kun mä huomasin sen alkoholin vaikutuksen alasena kun mä olin, niin mä, mä, niinku, mä tunsin että jes, nyt mä oon vähän kovempi. Hmm. Niin mä sitten mä olin tosi väkivaltainen. Mm. Että mä rupesin sitten uhittelemaan niille kiusaajille ja, ja sitten mm. se loppukin, että sitten mä saan olla rauhassa. Että... Oliko tämä Porvossa? Sillä... Ei, kun mä oon Loimalta kotossa. Loimalta, joo. Asuiko se Porvossa? Mä asun tällä hetkellä siinä. Ai nyt se asuu por... Niin, niin, niin olikin, joo. joo. <laughs> joo. joo mä sen Porvossa. Jo, joo. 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 Eli sulla kävi vähän samaa kuin kakella, että sä annoit samaa lääkettä, niin sitten tavallaan status muuttuu. Hmm. Niin toi on mielenkiintoinen juttu, että kun Mm. Haluaisin, halu, me ollaan kaiken kanssa puhuttiin sanoa, että väkivalta ei ole koskaan ratkaisu mihinkään. Mutta aika usein noissa se vaan valitettavasti niin on, että mm. jos ala sitten kun se status muuttuu, kun sä näet, että ei mulle pysty tekemään tällä, niin se vaan muuttuu. Ja siksi niin. se vaihtoehto on niin huono, mitä siinä on, mulla on nähty näitä kouluampumisia ja kaikenlaisia, että mitä kiusaamisesta on seurannut. Niin tavallaan se, että nuissa tilanteissa on käytetty väkivaltaa, niin se vaan niin jotenkin kuuluu siihen juttuun, että jos sä haluat päästä pois siitä tavallaan kiusaamisstatuksesta, niin sun täytyy jollain tavalla näyttää niille, että se tänään et niin, Kyllähän se toimii, että sä tuot jonkun isän sinne ja se sanoo, että ette kiusaa mm. enää Pekkaa. Mm. Sitten kun se isä lähtee, niin ne jatkaa sitä, että se jotenkin pitää niin kuin siellä lasten keskellä näyttää se, että se sua, sua ei enää voi, voida, kiusata. Ja se on se vaikeus myös siinä jutussa. Kun sitä ei joku menee semmoisen ääritekoihin, mitä on Suomessa tapahtunut. Mm -hmm. Mitä se teit siellä? Niin, Tuliko tappeluita tai... Joo, ja sitten oli tosi kova niin kuin suustani. Ja sitten niin kuin kaupungilla oli semmoinen, että kyllä mä ihan niin kuin, monia pahoinpitelyitä tein. Ja niistä jouduin sitten totta kai vastuuseen. Että, että semmoista ihan niin kuin, tosi Mä jotenkin tulin semmoisen raivon tilaa, Mä muistan, mä luin sen Johanssonin Laurin kirjan sen, kun se kertoi siitä omasta menneisyydestä. Ja se sanoi, että häneltä on tutkittu semmoinen geeni, että kun hänellä on semmoista niinku rahina-meininkää, kun hän juo. Niin mä allekirjoitan tuon, koska aina kun mä otin, niin, mä olin, niin kun, mulla oli semmoista rahina-henkeä. Joo. Ja sitten selvipää oli hil paljon hillintympiä ja Joo. Joo. Kaikki, kaikki, se, kaikki ne rajoitukset ja padot purkaantui sitten ja... Miten sä joudut vastaan niistä sun väkivallan teosta? Tuliko se sitten tuomioon? No mä oon ollut kato alaikäinen silloin, alle niin. 15, niin mä oon niistä joutunut mihinkään vastuuseen. Mutta on niin erikoinen, tai siis, mulla on aina ongelma, tää, moraalinen ongelma tämän asian kuin kiusaaminen. Kun haluaisi sanoa, että väkivalta ei ole ratkaisu, mutta miten muuten se olisi voinut hoitaa vaikka? Miten sä näet jälkeenpäin, miten se olisi voinut hoitaa muuten sen kiusaamisen loppumisen? Onko sulla mitään muuta vaihtoehtoa, miten se olisi voinut mennä? No ei, mutta nää, ehkä nämä tilanteet on sellaisia, mitkä ei ole niinku liittynyt siihen kiusaamiseen. Mm. Että mulla on vaan ollut sitä ja sitten se on pitänyt johonkin niinku purkaa. Että ne on tavallaan ollut semmoisia niinku sivullisia, tai ei nyt ihan sivullisiakaan, mutta kuitenkin niinku silleen, että siinä ei varsinaisesti oo, oo ollut semmoinen kiusaamistilanne päällä, tai mm. niin mä ainakin itse muistelen. Mutta mm. jos me mennään siihen kiusaamiseen vielä hetkeksi, jos muistat sitä hetkeä, kun se loppui, niin näetkö silleen, että se kiusaamisloppu niin on muulla tavalla kuin sillä väkivallalla siinä hetkessä? No ei varmaankaan, mm. niin. Koska se aika oli jotenkin semmoinen, kun oli se lama, lama alkoi olemaan siinä ja kaikki oli alkoholisteja ja jotenkin vanhemmilta ei saanut susta tukea ollenkaan. Ja niin, että kyllä ne rat asiat piti ratkaista siellä lasten keskuudessa. Että mä varmaan olisin saanut mun vanhemmilla tukea, mutta sitten taas kun mulla oli niin, niin kuin, mä olin niin toisella, toisessa maailmassa. Eihän se se niin niitä oikein voinut pyytää. Niin, että se tuntui semmoiselta, että, että, että niin kuin en mä edes uskalla mennä niille niin. sanomaan mitään. Että, vaikka mä niin. niin uhmasin mun vanhempia ihan kaikella semmoisella keinoilla, mitä että ne, on, ne, on, niin kuin, ne, on, nähnyt kaiken mm. mun vanhemmat. Ja silti ne on niin seissyt mun rinnalla ja ne on ne, jotka mut hommaskin sinne hoitoon. Että ne ei koskaan mua jättänyt, vaikka mä oon ollut tosi ilkeä ja inhottava niitä kohtaa. Mm. Lastenkeskuksessa eli on semmoinen vähän semmoinen vasikkakulttuuri siinä, että jos minä kertoo opettajalle, niin sit se on vähän niin semmoista vasikoimista. Mm. Tai muista, miten sitä sanottiin siihen aikaan, mutta... Mm. Mut sieltä se lähti jo semmoinen, että, että että kyllä, kyllä se isoin fiilis tuli kuitenkin siinä, kun niiden muiden edessä pystyi tekemään jotain ja niin näyttää, että, että me mm -hmm. I'm the shit. <laughs> mm -hmm. Mutta joo, kyllä me halutaan niinku kannustaa ihmisiä, koska niin kuin hyvin Juanssen Laurikin sanoi sen kirjassa, että ei ole olemassa mitään termiä nimeltä vasikointi, vaikka kouluikäisten keskuudessa. Jos sillä on, mm. jos on koulukiusaamista, ja sä käyt kertoa opettajan, niin se ei ole vasikointia, vaan ei. se on niin kuin normaalia toimintaa, että me meidät aikuiselle, mm. jonka kuuluu kantaa se vastuu ja puuttua siihen kiusaamiseen. Se on sitten eri asia aikuisen ihmisen, että kantaako hän se oma vastuunsa ja puuttuu siihen kiusaamista. Jos sä työpaikalla näet, että sun työkaveria kiusataan, niin mulla ei tee mitään ongelmaa mennä kertomaan sitä. Se ei ole vasikointia. Niin, mä sellainen... Toki me saattaisi ratkaista sen myös sieltä, että me sanoisin sille kiusaajalle niin suoraan lopeta tuommoinen toiminta. Niin mm. mutta ei siinä mitään niinku vasikointia. Mä mm. perinteisessä mielessä ei. ole. Että. Niin, että vasikointi kuuluu rikollismaailmaan, ei laste, lasten, maailmaan. Niin. Kyllä. Mutta tota, <laughs> oliko, oliko sun, oliko sun, nuoruudessa sitten, kun sulla oli kuitenkin tämä kapina aika, niin oliko sä ollenkaan noissa seurakunnan mukana? Tai? Olin. Mä olin okay. siihen tiettyyn pisteeseen asti. Mm. Joo, mutta sitten se loppui niinku... Oliko se fi 15 asti, tai En ollut, en. Mä etusia. lähdin silloin jo. Okei, okay, okei. Okay. Sitten vanhana. Joo. Yeah. Okei. Okay. Minkälainen sun kaveriporukka? Sä vaan vaihdat sen ihan totaali ihan, erilaisen. Joo. Sulla jää kaikki ne seurakunnan kaveritkin pois. Ja... Joo. Okei. Okay. Miten kävikö sitten yläasteen jälkeen, minkälainen sun oppi, oppipolku oli? No mä menin silloin ammattikouluun kokkipuolelle. meillä oli kuitenkin silleen, että vanhemmat ohjeisti siihen, että et joku ammatti pitää hommata. Ja sitten mä menin sinne kokkipuolelle, kun mä en oikein tiennyt, että mitä mä oikeasti haluaisin tehdä. Mm. Mutta eihän se sitten oikein Kävikö No kyllä mä sen sitten kävin loppuasti, loppuun asti, mutta kyllä erotettiin sieltä, mutta mä... meitä, meitä yhdistää monia asioita. Kiusaaminen. <hä> <hä> mekin menin sitten kokkipuolelle. Oikeasti? Joo, ja Rovaniemellä. Se on Erotettiin <hä> Eikö me, me oli kolme viikkoa siellä ja sitten mun semmonen, äh, mä muista Helsingistä tullut semmoinen kaveri, niin Muista kävelin sen pihaa ja se oli kolme viikkoa sen jälkeen, että mulla on että lähdetäänkö vetämään. Siitä. Mä en mennyt kouluun sen jälkeen. miksi miks sä hait kokkipuolelle? Öö, Kaikki kaverit me edes muista. Voi. Me, en se varmaan johtuu siitä, että alastella ja yläasteella oli kiva syödä siellä kaksan tunnilla. Niin. <hä> niin se voi olla tietenkin se. Ne. Kun, me en siis tarkkaan muista. vaan, muistamme. kävelin sinne, mua ahdisti ja hulluna, kun piti mennä niin sinne muiden keskuuteen. Sitten kun ei ollut kuitenkaan sekaisin siinä kohtaa vielä niin paljon, niin se tuntui sanota helpotukselta, että se stiku tuli sieltä ja tarjosi LSD. Mm. <coughs> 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 Sitten me ei edes ilmoittanut koulumista, tuli vaan se kirja. Että... Miten sait sen koulun käytiin loppuun? Oliko sulla päihteen käyttä silloin niin kuin tai päivittäistä? oli. Siis muuthan potkittiin sieltä kokkikoulusta sen takia, kun me messuilla. Joo. Ja no mä olin siis muutenkin käännissä koulussa, mutta Joo. opettaja sanoi, että, täällä, että me lähdettiin vielä Helsinkiin messuille. Ne oli semmoiset messut, mistä tarjoltiin viinaa, niin sit se vie sille, tä, tä. Ette, sitten se vielä silleen, että täällä, että, että sitten juost Me oltiin silleen, ei, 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 me ei, te, ei, te. juoda, juoda niin me vedettiin mun kaverin kanssa ihan hirveä käännitystä, ja sitten tulla matkalla se opettaja. Okay. <laughs> Pysyä, niin se vähän suuttu mulle sitten ja antoi potkut. Kohan. Ai se antoi sitten potkut. Joo. No. en mä yhtään ihmettele. Joo. Ka kaikki vuosien patautuma se opettajan tuli sillä bussireissulla. Mm. Siellä oli varmaan Joo. hyvä fiilis seuraavana aamuna herätä, että mitä tuli taas tehtyä. Minkä ikäinen se silloin oli? Joku... No silloin mä oon ollut jo 18, kato, kun ei sinne päässyt sinne. Ei olisi päässyt niihin messuihin. Niin, niin. jo. Meillä on ilo tehdä yhteistyötä Villahokkeen kanssa, joka tarjoaa mallin päihdekuntoista 18-30-vuotiaille. Mä oon itse käynyt tämän hoidon 12 vuotta sitten ja se oli ensimmäinen paikka, missä pureuduttiin juurisyihin ja siihen, miksi minä aloin käyttämään päihteitä. Ja se antoi mulle todella hyvät työkalut raittiin se elämään. Ja kaikkein tärkeintä siinä oli yhteisöllisyys, missä oli muita nuoria, jotka omaa samanlaiset kokemukset ja halun raitistua. Niin tähän yhteisöön pystyi hyvin tukeutuu ja se toi tekemistä ja iloa arkeen. www.villahakkeen.fi, niin sieltä voi varata 30 minuutin ilmaisen konsultointiajan hoitoon liittyen. Tätä on paljon kysytty, että miten äijillä noin hiukset, että miten pysyy noin hyvässä kunnossa, niin oho, te sen taas, hiukset pitää kunnossa. Proters Tampereella, keskustassa, Hervannassa, Lielahdessa, Kalevassa. Ja Pirkkalassa. Joten ota suunnaksi Proters ja laita tukka niin sanotusti minttiin. Jos haluat näyttää meiltä. Me voisi sille mitä on tällä. sä jo siinä vaiheessa 18 ikävuoden kohdalla niin jo silleen niin kuin narkkipiireissä. Olin, Okei. Se oli tosi hyvällä sellassa, vaikka sä kävit koulua, niin silti sä pyörit tällaisten niin kuin kadunmiesten kanssa. Ja. Joo, mä en ihan, ihan siis silleen hirveän syvällä ollut, että mä, mä, just itse asiassa tuossa matkalla, kun mä tulin, niin mä muistelin yhtä tapausta, kun se on ollut, mä oon ollut ehkä joku 16-17, mä, mä, en ihan tarkkaan muista näitä aikoja, kun mm -hmm. aika kuultaa <laughs> muistot, niin tota, mentiin juhannuskemuihin tonne Turun saaristoon johonkin, Ruissalon tai johonkin, mä en muista, mm. mikä se paikka oli. Mutta kuitenkin mentiin niinku porukalla ja, ja, sitten tota, sit mä löysin sieltä semmosen kiinnostavan porukan, joka poltteli siellä jotain. Sitten mä olin, mm. että yes, tonne, tonne pitää mennä. Sitten mä istuin siihen rinkiin ja, ja tota niin. Polttelin sitten siinä ihan innoissani niin niiden kanssa, joo, tää on jotain tosi siistiä. Mä en tiedä yhtään, mitä se on. Mm. Siinä oli semmoisia vanhempia miehiä ja ne, Mä en oikein muista edes sitä tilannetta silleen, että mitä siinä sitten siinä ringissä tapahtui. Mm. Mutta sitten sen jälkeen niin vähän aikaa kuluu niin mä näkee ihan hirveitä hallusinaatioita. Sellaisia, että, että mun perässä tuli sellainen sudennäköinen mies, mm -hmm. jolla oli semmoista ihan jäätävät, niin kuin isot kiilusilmät. Ja sillä oli semmoinen hirveä tikari. Ja mm. se yritti niin kuin tappaa mua. Mm -hmm. Ja mä juoksen kato sitä leirintäaluetta sieltä, että karkuu niin kuin aivan hulluna. Mm. Ja tota, No sit loppuviimeksi mä heräsin sairaalasta seuraavana mm. päivänä ja sitten mä palasin takaisin sinne leirintäalueelle niin ne sano mulle ne miehet, että, että neljä miestä piti sua kiinni ja ne ei mm. pystynyt pitämään, ne ei niinku pärjännyt mun kanssa. Mm. Niin miettikää mitkä voimat mm. oikeesti. Se on, siis to, mä en tiedä, tota on sanottu joissakin kirjallisuudessakin hullunvoimiksi. No, niin siis toi... Meidän törmä töissä on törmännyt paljon tuohon. Hullulla näitä. on hullunvoimaa. Niin, <laughs> niin, <laughs> niin että, että se saattaa olla sellainen pienikokoinenkin ihminen, mutta niin se, siinä tilanteessa, kun se on psykoottinen, niin se saa jostain sellaista aggressiota. Ja vaikka siinä olisi monta miestä pitämässä kiinni sitä, niin se on vaikea. Että hyvin samanlainen varmaan tilanne, se on varmaan kuin Arsenalin keissi, koska toi Harri Gustafberg kirjoitti sitä sen, sen kirjoissa, kun se kertoo ajastaan karhuryhmässä. Niin kaksi isoa karhuryhmän miestä ei saanut siis otettua kiinni yhtä sellaista sekalaista, sekalaista niin hullua. Mm. Et se, ne molemmat oli siinä kiinni, piti täysillä, mutta se äijä vaan käveli eteenpäin. Yeah. silloin Sillä oli myös hullun Niin. Ja meidän podcastin tarkoitus on vähentää anyway, stigmaa, eikä tätä sanaa hullu, mutta se on tullut tässä nyt kuusi kuusi. Annika, Annika silloin. Kuusi kertaa tulee sana hullu. <tulation> Puhutaan asiasta oikealla nimellä, eikä ruveta kiertelemaan, että tämä on meidän media, niin meillä ei ole ihan hirveän helpolla. Mutta oliko se ennen kokeillut muuten huumeita ennen sitä tapahtumaa? joo, kannabista. Joo. Mikälainen tilanne se oli? se kaveri, kavereiden kanssa. Ja, ja se oli ihan siis sellainen niin kuin, ok-tilanne. OK mm. Siinä ei tapahtunut niinku mitään semmoista, mutta se oli ihan siis tosi kivaa ja mukavaa. Mm. Pelottiko sinua jotenkin, kun se tuli se kannabis siihen kuvioon? Ei. Joo. Ei, kun se oli siistiä. Kaikki, mikä oli semmoista niinku vaarallista ja, ja mm. väärin, että huumeet oli sen takia tosi kiinnostavia, koska ne oli laittomia. Mm -hmm. Niin se oli siistiä. Oliko se kannabis sulla sitten portti johonkin vahvempiin? Tai menikö sinne kauan, että tuli vahvemmat kehit? No, 17-vuotiaana tuli sitä amfetamiinia, että se oli sitten pitkään mun pääpäihde. Okei. Okay. sulla amfetamiinia heti suonen sisään. Joo, men... ekan kerran otin suonen sisään ja sitten siis se oli menoa. Eka, eka kerta, kun eka amfetamiinia. Kerta. Niin 17-vuotiaana tyttönä. Jaa. Joltain mieheltä. Joo. Itse nyt päästä... <laughs> Joltain mieheltä. <laughs> no, kerro <laughs> vähän, <kyllä>. <laughs> mitä se menetään. Itse nyt päästään siihen aiheeseen, koska me ollaan, me ollaan kanssa vedetty jo miehenä oltu siellä, siellä maailmassa ja miesten kanssa niin kuin tullaan toimeen ja niin. tiedätkö, tehdään kaikki, mutta minkälaista on naisella, mennään jonnekin luukkuun, mikä on täynnä miehiä? Ja... No itse asiassa mä olin silloin baarissa. Okay. Joo. Yeah. Tämä tapahtui Tampereella ja tämä on, on ehkä vähän <laughs> poikkeuksellinen tämä tarina, että mä olin siis siellä baarissa ja tota, mä olin semmoisessa seurueessa mm. ja, tota, ja siinä oli siis mun kaveri, hän oli sokkotreffeillä okay. tämmöisen miehen kanssa mm. ja sitten sillä miehellä oli kaveri. Ja se, se, kaveri halusi niinku viedä mut baariin. Joo. Sitten mä siinä olin tietysti humalassa ja, ja mulla oli niinku ilo ylimmillään. Ja, ja tota, sit se selitti koko ajan, että et, niinku kyseli multa, että no tiedätkö sä ketään, että et, kelle voisi niinku antaa, että, että et hänellä on täällä tällaista näin. Ja. Mm. Sitten mä en ensin niinku välittänyt siitä, mä että toi on joku niinku ihan ihmeukko, että se selittää vaan jotain ihan omiaa, Että, et, mm. Mutta sitten se jankkasi sitä koko illan, niin mä sanoin silleen, että no pistä se minuun. Mm. No sittenhän me mentiin rautatieaseman vessaan ja sittenhän se pisti sen minuun. Sitten se sitten lähti. Se oli se, no, siis, tytön ikäinen. Mm. se tuntui? Todella hyvältä. Sehän oli niinku, sehän humahti päähän heti ja, ja sitten se oli niinku mm. menoa. Tiesitkö että tätä tullaan tekemään? Ja, joo. Koska mulla on ihan se sama kokemus. Että... Joo. Tosiaan niin kuin Kaapo sanoi, niin se on mun tytön ikäinen siinä. Että kyllä se silleen aika, niin kuin tämä, tämä on vähän semmoinen kaksijakoinen fiilis tulee tästä, että mm. itsellä on tuo sama kokemus, mutta sitten kun on itsellä myös saman ikäinen tyttö, niin jotenkin ei tietenkään toivoisi ikinä kellekään tuommoista. Mm. Että, että, että. Mutta mua myös kiinnostaa, mitä Kaapo tuossa äsken sanoi, että naisena siellä maailmassa, niin se on niin erilaista kuin miehenä siellä maailmassa. Niin miten se lähti siitä? Niin kuin eikö se lähtökohtaisesti turvat? ei se niin turvallista on naisena olla siellä? No ei, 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 ole turvallista olla, mutta mä jotenkin itse ajattelen, että ei se varmaan miehellä sen turvallisempaa ole, että kun koko ajan joutuu pelkäämään poliiseja tai sitten väkivaltaa. Mm -hmm. Miten se lähti esimerkiksi sun käyttö siitä, että olis, olit silloin, rupesit käyttämään, oliko sä edelleen, sä olit siinä koulussa? Joo, Joo mm -hmm. okay. mä palasin sitten Loimaalle ja tota, mä siellä tutustuin sellaisiin porukoihin, jossa sitten jonka, tai semmoisen Sellainen jätkä, mä rupesin sitten sen kanssa seurustelemaan. Mm. Ja sitten mehän sitten totta kai perettiin kamaa. Mm. Miten se itse miten, miten naisena rahoitetaan se kaman käyttö sille? Mä en oikein muista, miten se meni silloin. Mun mielestä mm. me maksettiin, niin meitä oli neljä. Mm. Meitä oli niin mä ja se mun poikaystävä ja sitten oli se mun kaveri ja sitten sen mun poikaystävän kaveri. Et meillä oli se neljän jengi, mm. niin mun mielestä me niin maksettiin se neljästää. Mm. Teikö se en mä siinä vaiheessa vielä tehnyt, että mähän sitten paljon niin kuin varastin porukoilta, tai mm. on onhan sekin rikos. <laughs> mm. <sekin> niin. rikos. <laughs> Äljempi, mutta rikos niin. kuitenkin, niin. Varastaminen. Mm. Mutta nyt jos puhutaan asioista oikealla nimellä, niin tota, onko se, se niin, että nuorena naisena, kun käytät huumeita, niin sitä saa seksille? Joo, joo. Ja se toimii ihan aikaan myös sillä tavalla? Joo, paitsi mä en ole hirveästi käyttänyt sitä sitä tota niin, että, että mun elämä on jotenkin mennyt silleen, että mä oon lyöttäytynyt semmoiseen porukkaan, missä sitten sitä on ollut silleen, että ei oo tarvinnut niinku ainakaan siinä alkuvaiheessa mm. Joo, koska se on se ainut, mitä mä oon nimenomaan itse nähnyt siinä omassa käyttömaailmassa, kun sillä oli niitä naisia, niin tottakai ne on no, totta oppinut sen käytösmallin ne näki kaukaa, että ne pelasi sillä, pelasi sillä mitä heillä on ja tar sillä seksiä tarjoamalla sai sitä kama kamaa ilmaiseksi, niin ei se kyllä hyvin surullisen näköistä touhoa se kyllä olikin. Siinä oli semmoinen hierarkia monesti, että sitten kun meidänkin porukkaan tuli niitä naisia, niin ne oli hetken aikaa meidän kanssa, mutta sitten kun meiltä kama loppui, niin ne meni sinne, missä kama on. Ja sitten pani niiden kanssa, kelle sitä kamaa on. Ja se aina niin siirtyi eteenpäin. Ja me muistamme, soitinkin yhdelle Mimmille, mulla oli sen kanssa jotain juttuja. Sitten mulla loppui kama ja sitten sit tietenkin meni semmoisen Adidasajan luomista, mistä ollaan joskus puhuttu aikaisemmin. Sanotaan, että se on sitten me soitin sille Mimille ja näin, että nähdäänkö jotain, niin se että ei, että mulla on täällä uusi. <laughs> se tekee aina tavallaan mm -hmm. sinne, se, mutta sehän on tavallaan semmoinen niin kuin alfa siellä siellä piireistä, että silloin sitä kamaa, niin totta kai se menee sinne, missä mm. kamaa. Emme tarvitse, että sulla olisi ollut, sulla olisi poikaystävä siinä. Että. Niin se hyvin pitkälti kyllä sitten myös meni niin, että, että hän hommas sitä. Mm. Että sit mä tavallaan niin kuin vedin siinä siivellä. Niin, Missä sä asuit silloin? Silloin mä, mä, mä asuin Loimaalla. Joo. Muutitko jos sä jossain vaiheessa valkea koska? Joo. <toskutus> <toskutus> mä voin kertoa, mä <toskutus> sen, kun mä lähdin <toskutus> lähin sieltä, sieltä mun, tai tämän poikaystävän luota. Niin tota, se oli siis semmoinen juttu, että mä ilmoitin hänelle, että nyt, nyt tää loppuu, että mä <toskutus> muutan valkea Ja hän hermostui siitä ihan erittäin paljon. Niin siis jos hän katselee tämän, tämän pätkän, niin tota me ollaan siis täl tänä päivänä vähän väleissä ja Joo. näin, että niin tota, hän suuttu siitä niin paljon, että et sitten se, niinku, mä en nyt muista, oliko se ilta vai aamu vai mikä se oli, niin tota, se pisti mut polville niinku kontalleen lattialle ja se alkoi karjumaan. Se niinku, alusti sitä karjumista jo, se pisti mut siihen kontalleen ja sitten se kävi hakemassa, mä tiesin, että sillä on ysimillinen, mm -hmm. se kävi hakemassa sen. Ja sitten se kato, tuli siihen, niin paino sen pistoolin tänne mun niskaan ja hu niinku, siinä huusi semmoisella niinku, raivolla, että sinä et täältä lähde, että tu, Ja tieksä, niinku, mm. sitä, sit se, se rupesi kiertää mua siinä niinku, ympäri. Niin mä haluan ihan paniikissa. Mä että, että, nyt, nyt mulla oikeasti lähtee henki. Mm. Että se oli niin jäätävä se tilanne. Mutta sitten jälkeenpäin selvisi, ettei sillä ollut edes panoksia siihen pyssyyn. Mm. Mutta en mä voinut sitä niin. tietää, niin se halusi niinku, pelotella mut, niin sit se oli vielä mulle semmonen, että no, ai lähenkö? No lähen todellakin. Mm -hmm. Minkä ikään olit tuossa vaiheessa? 18. Okei. Okay. Miten sä ratkaisit se tilanne? En mä sitä muista. Ja pääsit pois sieltä kuitenkin. Pääsin <laughs> niin, pois, jo. jotenkin, niin. Tai se ratkesi siis se tilanne silleen, että mä jotenkin pääsin siitä karkuun ja sitten mä muistan, mun veli tuli mun kanssa hakemaan niitä tavaroita sieltä, silloin no. kun me jotenkin katsottiin ja kytättiin se, että jos se, et, tai se tuli mun niinku, turvaksi, että jos se sattuu olemaan kotona. Mm -hmm. Joo. Oliko sun veli ihan niin kuin, eli elämää? Joo. Se on yksi teidän perheessä ainut, joka tavallaan sortui tuohon päin Joo. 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 Auttaako sulla sitten, kun sä muutit Loimaalta Valkeakoskelle, niin me kaikki ollaan se koe koke. koke koettu, että, <laughs> että, paikan, että, paikan niin, että nyt kun, nyt kun paikkakuntaan. Niin nyt, tai maata jopa. Niin, niin. Nyt minun elämäni alkaa aivan uudella tavalla. Niin <laughs> se alkoi uudella tavalla. Se alkoi vähän rajummalla tavalla. Ai, se alkoi silleen. Valkeakosken <laughs> tehdaskaupunki ei tarjonnut sulle ylellisyyttä. sitten. <laughs> Ei. Miten, mihin se lähti sitten Valkeakoskella homma liikkeelle? Yrititkö sä edes, niinku, tajusitko 18-vuotiaana, että sulla on ongelma, vai oliko se, että hauskanpitoa? En mä sitä tajunnut. Joo. Mä ajattelin, että se on, niinku, mulla on homma hanskassa. Joo. Ja sitten siinä kävi silleen, että mä satuin pääseen sinne yhteen ravintolaa oppisopimuksella. Joo. Siinä oli vielä paljon hakijoita, ja sitten mä pääsin sinne. Ja, ja no sitten mä tutustuin tähän tähän tota, mun vanhemman lapsen isään. Joo. Ja tota, niin sitten... Tutustuiko se siellä siihen vai missä? Joo, kun Joo. mä menin sit kato töihin sinne ja, ja siinä oli ruokaravintola ja, ja baari. Joo. Ja sitten mä tosi nopeasti opin ne baarijutut. Mm. piti mua siellä baaristöissä. Mm. Ja sitten mä näin tämän tyypin siellä baarissa. Onko ja... se joku nimi? Joku <laughs> Stigu tai joku? <laughs> Se on helpompi sanoa. Me huomannut tästä, kun me yritetään jo jo, kutsua jo, jotain jo, nimeä joo, joo. jollekin. Jo. Niin... Sanotaan, että se on Stigu. Niin. se on se sama Stigu. Se, siis se on se sama Stigu. monta se, on joka puolella. Se on joka puolella, levinnyt jo, jo. joo, joo. ympäri Suomea. Välillä silloin on semmoinen virsikirja kädessä ja välillä silloin on niin pistooli ja jo. vaikka mitä. Niin. Joo, joo. Niin, Katoa, siis sille aika nopeasti niin kuin ne piirit. Kyllähän Kyllähän ne löysi. Mm -mm. Kyllähän mä löysin ne ihmiset, jotka et ne, ne vaan etsitään ja sitten tämä sattui kuuluun tästä niihin porukoihin ja sitten mä tietysti lyöttäydyin siihen seuraaja Ja, mm -hmm. <laughs> ja tota niin, sitten mä muistan, kun se ravintolan niin omistaja, niin se sanoi mulle, että oli muutama kuukausi kulunut, niin se sanoi mulle, että, että sun pitää jättää toimies ja hän ostaa sulle asunnon ja muutat sinne. Okay. Sitten mä olin vaan että no älä sä mua määrää. No mm. ei todellakaan. Mm. Että. Sä et ottanut sitä diiliä vastaan? En ottanut. Okei, siis se ostaisi sulle asunnon ja... Ja sitten mä en olisi saanut olla sen niin. kanssa. Niin joo. Ja sä, sä sitten sanoit, että hei, että mä lähdin tuohon diiliin mukaan. Että mm. Sä sitten. Oliko se ottanut kaupan dealin? No siis tämän päivän ajatuksella joo, mutta tuskin silloin kun mä olin 18, niin ihan samalla lailla olisin varmaan ajatellut, että... Niin. Koska mäkin ajattelin 18-vuotin, että mulla on homma ja hanskassa. Mutta lähdet sitten Steffe, stiku, stiku. <laughs> steffe, steffe stiku. Stiku. ei kun Stigu, vaikka Stigu. Stigu tai Steffe, ei, sanoit, se, ei sun, se haittaa. Se on Steffekin, niin se lähet ei. sen matkaan ja <laughs> <laughs> sä sanoit, että se on sun vanhimman lapsen isä. Tuliko sä sitten siinä niin kuin, tuliko sitä nuorena äiti? Joo. Mikä ikinä se tuli äiti? Kaksikymppisenä. Kaksikymppisenä, okei. Okay. No. Miten se vaikutti, muuttiiko se sun tota elämää no. sitten niin kuin, rauhoittiko se? No kyllä se, se niin kuin raskausajaksi se mm. rauhoittui se elämä. Ja se mm. se yhtään silloin raskaus? Siis alkuraskaudessa, kun mä en tiennyt, että mä oon raskaana, mutta heti kun mä tiesin, että mä oon raskaana, niin sitten, sitten se niin kuin loppui siihen. Joo. Ja olin koko raskausajan ilman ja sitten niin kuin pyrin tupakastakin olemaan niin ilman sitten ne loppuraskaus kuukaudet. Mutta mm. sitten tota, kaksi viikkoa, kun vauva oli kaksi viikkoa vanha, niin hoitoon ja baanalle. Mm. silleen se niin kuin meni. Mm. Joo. Muistatko silloin yksi tuttu oli raskana ja se käytti, niin mä kysyin sitä, että eikö, tietysti, eikö, tối, eikö tuo ole niinku huono juttu, että sä oot raskana, sä käytät suputeksi, niin muistan, että sä sanoi mulle jotain, että, että, että siinä on joku semmonen, joku kalvo, mikä suojaa sitä lasta, että siihen, sille, se lapsi, sit mä silleen, Ah, okei, toi on siisti juttu. Niin, no, on niin sitä stiku-filosofiaa sieltä kentältä. Se oli, että joku, joku, siis mä en movie, mikä se oikein nimekin kekseli mutta kun hän vetää, niin se kalvo niinku suojaa sitä lasta, että se hu huume ei mene siihen lapseen. Mutta mutta nyt mm. kun miettii tälläinen niin, niin ei saata ihan mitään sellaista kalvoa olla, mikä blokkaa juuri ne suput eksi tälleen pois, että lapsi ei saa siitä. Mä siis rehellisesti kerroin silloin neuvolassa, että mä oon käyttänyt huumeita ja mä mm. raskaana ja mulle tehtiin kaikkia testejä. Mm. että se, se oli niinku avointa. Mm. Niinku, tai mä halusin olla niinku rehellinen sen suhteen. Mutta nyt jälkeenpäin mä ajattelen, että et, et siinä olisi pitänyt olla joku semmoinen... Seuranta tai, tai joku semmoinen, että pakkohoitoon tai sitten lapsi pois, että jos ei se päihteiden käyttö lopu. Mutta sitten mm -hmm. taas toisaalta, että ei semmoinen seurantakaan mitään auta, että jos sä oot päättänyt vetää, niin kyllä sä vedät vaikka kuka sua seuraisi. Mm. Mikä se muuten on? Me en tiedä, mikä tuossa on se käytäntö. Jotenkin on mennyt multa vähän ohi, että jos äiti on koukussa päihteisiin ja sitten jotenkin halutaan, voiko sinä tehdä mitään sen lapsen eteen? Sen syntymättömän lapsen, että ei sun tilanteessa, mutta yleisesti ottaen, niin onko sinne mitään vaihtoehtoja? Me en en, me en mä osaa muistaa, sanoa että, siitä. Että voidaanko sitä jotenkin ottaa pakkohoitoon siinä kohtaa? En tiedä. Meillä kuullut kyllä semmoisesta. Joo. Mm, joo, en tiedä. Joo. Oliko se teidän elämä sitten sellaista lapsisyntä, niin oliko tämä sun mies, niin käviköhän töissä vai oliko niinku ihan käyttäjä? Kävi, kävi sellaisissa töissä, missä niinku käyttäjä käy. Okei. Te tiedätte. Joo, joo. joo. <laughs> eli, eli niin sanotaan se hommissa. Niin. Tekijämies. <laughs> joo, no. <laughs> kyllä. No. Niin kuin Törrö sanoi aikoina, tekijämies. Niin. No tekijä <laughs> Minkälaista se arki on sitten niin kuin lapsen kanssa, kun on aktiivinen päihdeongelma? Sitä mä oon aina miettinyt, mietin myös silloin, kun olin itekin käyttämässä, kun mä näin perheitä, kyllä oli lapsena ja käytti, niin saa aika monen paketti pyörittää. No on se kyllä. Mm. Miten se, niinku se no sehän toimii? Siis, varmaan silloin se toimii ihan hyvin, kun me oltiin kaikki kolme siinä. Mm. Mutta sitten tota, kun mä jäin yksin lapsen kanssa, niin sitten tota, kun tämä lähti valtion leipiin, niin, mm. niin, niin, tota, niin sittenhän se on ollut semmoista, että, että lapsi on ollut mun mukana erinäisissä paikoissa ja sitten se on ollut paljon hoidossa. Mm. Että mulla oli semmoinen yksi hoitaja, joka aina otti sen hoitoon, että se tavallaan niin kuin mahdollisti sen mun päihteiden käytön. Näkikö mm. lapsi sitä päihteiden käyttöä? Näki. Joo. Sitä karmeinta sitä itseänsä. Kyllä. Joo. Mm. Mä silloin kun mä olin siellä lapualla, niin läheiskohtaamisessa, kun se on siis se mun hoito huipentui siihen läheiskohtaamiseen. Joo. Mun läheiset tuli kertomaan mulle miltä niistä on tuntunut mun päihteiden käyttöä, niin Mun vanhin veli sanoi mulle silloin, että, että sun vanhin, että sun tytär sanoi hänelle kun se oli vuotias että mä haluan kuolla. Niin mä olin ihan niinku, että häh? Tuo kyllä iskee aika pahasti, mm -hmm. si siinä voidaan mm -hmm. niinku miettiä, että onko se ollut hyvää lapsuutta vai ei, jos viisivuotiaana sanoo, että mm -hmm. et mä haluaisin kuolla. Oliko sulla niinku vanhemmat apuna silloin, että olisit pystynyt heiltä pyytämään apua silloin, kun sä asuit Valkeakoskan koskaan lapsenkaan ja käytit? No ne olisi halunnut mut laittaa 18-vuotiaana jo hoitoon. mm, -mm. Et silleenhän kyllähän ne koko ajan puuttuu mun elämään ja olisi halunnut auttaa, mutta mä en ottanut sitä apua vastaan, koska mä tiesin, että mun olisi pakko lopettaa päihteet. Mm. Toi on nimenomaan semmoinen, semmoinen maailma, mistä ei niinku itsellä ole minkälaista, minkälaista niinku tunnekokemusta kautta, ei pääse yhtään käsiksi, niin siksi mä ehkä haluankin vähän kysyä spesifisti siitä, siitä tavallaan sitä arjesta, millaisena on naisena olla huumekoukussa ja samalla äiti. Et miten sen kaiken niin handlaa. Ja se, että kun onhan se varmasti aamu, sä tiedät tavallaan, että sä et tee oikein. Mutta silti se, se, sairaus ja se addiktio vie sua niin paljon, että se menee jopa lapsen edellekin. Niin, niin miten, se niinku, miten ne, ne, päivät periaatteessa toimii, kun sä, sä herät sen lapsen kanssa, sulla on lapsi hoidettava, mutta sun pitää saada päihteitä. Mm. Ja miten sä lähdet siinä samalla hoitaa niitä päihteitä ja hoidot lasta? Miten se arki kul kulki siinä? No se, se kulki silleen, että silloin kun mulla oli sitä päihdettä, mm. niin silloin tota, mä tietenkin niin kuin käytin sitä päihdettä. Ja mähän, kun mun pääpäihde oli amfetamiini, mm. niin mä harjoittelin, että mä opettelen syömään ja nukkumaan. Mä mm. niin kuin opettelin käyttämään sitä sillä tavalla, että mä pystyin nukkumaan. Mä tietenkään joka yö, mutta sillä mm. että, tavalla, että mulla oli joku semmoinen, oliko se sitten joku äidinvaisto tai joku semmoinen, tieksä, että mä, mä haluan yrittää näyttää mahdollisimman normaalilta mm. että mä hanskaan ton niin kuin lapsenhoidon. Mm. vaikka oikeesti mä en hanskanut sitä ollenkaan mm. Mm. ja sitten se että siihen aikaan oli Tampereella niin heroinia mm. ja joku mulle sanoi siinä joku sisäinen ääni sanoi mulle että älä ota sitä että sit se on niin kuin menoa mm. että jo, jotain tämmöisiä suojelu Mm. mekanismeja on ollut, koska silloin kuoli tosi moni siihen heroiiniin. Joo, muista. muistan mm. Oliko se 90-luvun loppu ja 20-luvun taiteet? Joo, joo. Oli. joo silloin Turun oli. suunnalla kanssa kuoli paljon. Joo. Siellä taas oli enemmän vielä, mutta silloin oli täällä etelässä heroinia. Joo. Okay. Se oli just sitä aikaa itse, kun tuli toi, tuli toi. se sulla, <tus> <Se tus> kenen lääkärin huumeet, sä vetänyt? Kar <tus> no, kar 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 karva. Pena <tus> <kehit> <tus> silloin, sehän kehitti <tus> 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 just silloin. <tus> heroinin narkkareille. Niin. Silloin tuli suputeksi korvaushoito ja Rahe, Ra Ra on onko se jopa Karvonen tosiaan pyöritti sitä klinikkaa. Ja on vetänyt sen supuja. Joo. Oh. paljon niitä. <laughs> Supupenaa. <laughs> joo. <laughs> Näin, että nauraa äsken. <laughs> Miten se tota... <laughs> <oliks> se, <laughs> se... Tota, mihin me nyt Siihen arkeen. Mm -hmm. Niin siihen arkeen, mm -hmm. joo. Joo, tuon supun perään sekoitti. Mutta tota, me palaan arkeen just, että et, mekin näin mone, monta semmoista. Se, me näin itse yksi nainen tulee mieleen, se on vähän sun näköinenkin. Ehkä se on ollut minä. Niin, <coughs> ei, se, se oli, tää oli, tää oli, Rovaniemellä. Ja, ja me käytiin hakemaan sitä piriä, mutta se oli koukussa semmoista subuja. Se, me näin siitä sen, me niinku tajunnut tietenkään sen ikäisenä sitä täysin, mutta nyt kun se sanoit, niin me ei pysty sen kohdistamaan, että ajatuksissa, että me näinkö se yritti olla semmoinen äiti siinä. Mutta se oli ihan sekaisin. Se, ku, mutta kuitenkin se äidin vaisto, Tavallaan niin se piti kaiken siistinä ja meikkasi ja niin kuin, ehkä, tavallaan piti semmoista kulissia yllä. Niin oliko sinulla samallaista. samanlaista? Joo. No. Kyllä mä yritin siihen. Ja mun mielestä poliisitkin sanoi mulle muutaman kerran, että, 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 niin, että sä, niin kuin, ei, sä et näytä ihan niinku että lopetat toi touhu. Mm. Että, kun sithan, niin, silloin, silloin kun sitä kamaa oli itsellä, niin mm. sit se oli helppo niin kuin hanskata se tilanne siinä kotona. Ja mi, mitä sitten tehtiinkin, mutta sitten kun sitä ei ollut niin yksi kertakin mä lähdin hakemaan sellaisesta narkkikämpästä, missä niinku oli, oli todella, todella hyvää kamaa. Sitten mä ajattelin, että jes. Pinkkiä tahnaa. Nyt. Ei ollut pinkkiä tahnaa. Se oli ihan valkoista, mutta se oli tosi hyvää. Yksi kutosta pinkkiä tahnaa. <laughs> se oli ihan hirveetä se pinkki tahna. <laughs> niin, se oli ihan hirveetä. Joo. Perisonakki paukko sitä. Joo. No se ei ole Anna tuloa. Kyllä, joo. Niin, niin tota, Mä ajattelin, että nyt mä teen niinku tilin tällä ja, ja sitten niinku rahoitan myös oman käytön. Mm. sitten mä otin lapsen mukaan sinne narkkikämppään ja, ja tota niin, tein kaupat siellä ja, ja, kiskoin tietenkin kamat ja hyvä meininki katoja pois sieltä. Ja sitten tuossa Hämeenpuistossa niin kytäperään kytä perään katoja hirveä show ja härnelli, että ne veti mut ulos keskellä Liikennevaloja, ne veti mut ulos sieltä autosta ja laittoi rautoihin ja kato, ovet auki ja lapsi huutaa siellä takapenkillä ihan niinku hulluna, että tää, äiti, mihin sua viedään, mm. kolme vanhana. Mm. Niin sit <laughs> niinku, haloo, kuka vie lapsensa tommosiin paikkoihin? Mm. Minä. Mm, mm. <laughs> ja aika, siis aika moni, no niin. moni päihde, äiti ketä sairaus vieni niin vie edelleenkin, että, niin. että toi kolahtaa tunteisiin kyllä. Sitten mä lähdin siitä kato pidätykseen ja ja tota, mun isosisko asui silloin Tampereella, niin se tuli hakemaan sitten lapsen. Joo. Kävikö itse ikinä vankilassa? Ää, poliisivankilassa on ollut, mutta en ole vankilas vankilassa. Joo. joo. Oliko sä pitkiä aikoja pidätettynä? Sille, Kaksi että... viikkoa on ollut pisin aika. Okei. Okay. Mm. Menikö se kahdeksi viikoksi sitten sun lapsi sille sun siskolle ja... Vai menikö se niin jonkin johonkin valtiohoteisiin sitten? Ei, kun se meni itse asiassa mun vanhempien luo. Okei. Okay. siinä ei ikinä tapahtunut mitään huostaa. No loppua. ei. Se on, se on mun mielestä todella käsittämätöntä, että paljon tehtiin lastensuojeluilmoituksia ja, ja mm -hmm. tota, sitten mä kävin siellä sossus selittämässä aina ummet ja lammet, että joo, kyllä tämä homma on ihan hanskassa. Nämä on, on ihan perättömiä nämä mm -hmm. niin vähän silleen vihasena, että mitä tuommoista <laughs> epäilette. Ja, mm. Miten, miten tota, i, ihmiset suhtautuvat noissa narkkikämpissä, nämä hörhät siihen, kun sä tulet la, lapsen kanssa? Ei ne mitään sanonut. Mm. Se oli niillekin periaatteessa ihan arkipäivää? Niin oli. No. Ja muitakin varmaan oli siellä semmoisia. No ei ollut kyllä lapsia silloin niin kuin muilla oikeastaan. Ei ollut? Mm. Ei. Katso, kuka ei kato kukaan ollut niin hullu. Niin, nii. <laughs> Taas tuli tämä <laughs> hullu. Niin, niin. niin. Törmäsitkö se muuten ikinä semmoisen henkilön kuin Juha Lantzia? <laughs> Valkeakoskeva. <laughs> Joo, törmäsin kyllä. <laughs> Minkälainen tyyppi <laughs> tämä oli? Juhalle terveisiä. <laughs> <laughs> Juhal, niin tämän blogiin kirjoittaja Juha Lantsi. <laughs> niin, <laughs> niin. <laughs> Mitäs Joo. Miten te tulisitte Juhankaan? No mä olin silloin tämän Stigun kanssa ja <lopitsellaan> sitten <ne lopitsellaan> Juha sitten vaan jostain tuli kuvioihin. Mä oikein muista. Joku kama juttu se oli, että tuli, tuliko se kamaa tai, tai, joku tämmöinen juttu se oli. Mihin näköinen se oli silloin? Me, me teen ihan paha, pahan tahtoisuutta, on kuulla. <lopitsellaan> kun mä en itse asiassa oikein muista. Onko <lopitsellaan> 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 siellä molemmissa korvissa korvakorvat ja pitkät hiukset? Ei, ei. Silloin oli lyhyet hiukset. Joo. Mä, ja. mä, mä on sellaista sisäpiirin tieto Lantsella. Mulla sun muistikuva, että Lantsella oli pitkät hiukset. Eli. Pitkä tukka ja kaksi korvakoroa. Mä en kyllä re, ihan reaalisesti mä muista. Joo. Niin, se on ihan ymmärrettävä. Mutta meillä oli siis, Juhan kanssa oli ihan hauskaa, että, että meillä oli semmoisia niinku hyvän mielen keskusteluja. Mm. Mistä te keskustelit? <laughs> mm. <En> mä... <laughs> Varmaan just kaman vedosta <laughs> <Ne. laughs> mistä nyt markit keskustelee. Ne, ne, Itse asiassa ehkä heittämisestä. Niin. <laughs> Silloin oli aina kaikkia Noissa keskusteluissa me muistan, että niissä on aina kaikkiaan helvetin hyviä ideoita, mutta sitten kun vähänkin oli selvänä, niin ei, ei niitä saanut ikinä kiinni. Nehän ei ollut siis helvetin hyviä ideoita, mutta ne tuntui siltä, että ne oli hyviä ideoita. Joo, ja usein perustettiin myös kaikenlaisia yrityksiä, että nyt niin, per... laitetaan yritys tai bändi pystyyn. Niin, tai aletaan superdealereiksi, <lain> niin vaikka vedettiin omaa kamaa ettei nähty sitä yhteyttä, että <lain> tämä ei oikein toimittaa. Koetko sä huomen maailmassa mitään tota, sellaista hyväksikäyttöä miesten puolelta, Sellaista suoranaista? Mm, joo, joo, kyllä. Kyllä siinä sitten, kun mä yksin jäin, niin tota, oli semmoista hyväksikäyttöä, että et sitten piti vähän jo seksilläkin niin sitä kamaa saada, mm. mutta si, siinä mielessä kuitenkin niin pitkään oli semmoista, että et kun me oltiin suhteessa tai mä olin mm. stikun kanssa suhteessa, niin sitten mun oli, kun hän oli semmoinen vähän niin kovempi tyyppi ja sitten kun hänellä oli kaikkea, niin, niin tota, sitten mä olin silleen niin kuin eri asemassa. Mm. Vaikka tavallinen mm. nainen tuolla kadulla. Mm. Niin, kun sua kunnioitettiin. Niin. niin, mä olin siinä mielessä vähän sellaisessa eri, erilaisessa asemassa. Ja... No olihan se hauskaa, kun rahaa tuli ovista ja ikkunoista. Ja... Mm. Mutta arvioitiko se, oli poissa sitä, että se oli vankilassa silloin ja siinä aikana tapahtui jotain seksuaalisia Joo. juttuja? Joo. Mm. Minkälainen sun näkökulmasta se naisen asema, noin, mitä sä näet vaikka sun ystävien, ystävien kautta, niin se naisen asema siellä huumenmaailmassa, niin... Kuinka paljon se eroaa, tämän, miten se hierarkia menee naisen näkökulmasta? Miten se koet No kyllähän se eroaa silleen, että, että kyllähän nainen on tavallaan semmoista niinku käyttötavaraa, mm. että sitä käytetään ja, ja sille annetaan ja se, niinku, niinhän se vaan menee. Mm. Että, että kyllä siinä tosi paljon on sitä niinku seksuaalisuutta ja seksiä. Mm. Että kyllähän tuommoiseen huumemaailmaan liittyy tosi vahvasti seksi ja seksuaalisuus, koska siis niinku, mm. tietyt kamat laittaa niinku, hormonit hyrräämään ja mm himot päälle, niin kyllähän mm. sinne niin kuuluu se, että, mm. että se, on, se, on, tavallaan niin väistämätöntä, ettei semmoista olisi ollenkaan. Mm. Me, muistanko me itse sinne ihan loppuvaiheessa, niin paneskeli yhtä semmoista, jolla oli se, semmoista naista, jolla oli paljon pirjää. Sillä oli, Vaurio tullut hermovaurio kasvoin, niin se toinen puoli kasvusta roikkui silleen. Toinen puoli, toinen puoli, se on niin jo kaksi naamaa siinä. Ja se, me muistamme, me oltiin, Mä oltiin jossain te mentiin suihkuun näin, se oli laittaa sinne kynttilöitä ja kaikkia. me olin että mitä vittua me täällä teemme. Sitten menin sinne, niin paremmin, se musta se istumus Toinen puoli naamasta oli niin se roikko. Miksi jutut aina jotenkin ihan outoja? No nehän on siellä maailmassa. mutta miksi just sullekin on aina nämä kaikki toulut? Me lopetin aika äkkiä sen jälkeen. Onneksi sä raitistuit. Onneksi Se oli ihan, siinä lopussa, kun mulla oli jo niin kurja olo itsestäni. Niin. Ei. <laughs> <laughs> Mutta mulla mulle jäi mieleen. Ei. Niin, niin, niin välilläkin erään se oma. Ah, toinen puoli naamasta. Ei poli. Ei me jaksua kai, että me kuulee tämän sairaasta tarinaa. <laughs> todellisuus. <laughs> niin, todellisuus. <laughs> niin, todellisuus. Sellaista <laughs> se oli. Sellaista se oli. Niin, jo yhtä kaitsu tarinaa. <laughs> Tuossa se näkee, että mihin kaikki on valmis. Mm -hmm. Mihin kaikki oikeasti pystyy, kun pitää saada sitä kamaa. Mutta silti mulla oli kuitenkin sellainen olo, että niin mä en halunnut sitä, vaikka se on hauska juttu tässä nyt, niin se, se oli ihan karmeeta silloin. Me muistan, se ei ollut niin se silloin, se, nyt voi nauraa se, mutta silloin se ei ollut hauskaa. Joo, kun toi on semmoinen itse teema, mitä on paljon just kysytty, että, että halutaan tie, kuulla sen naisen kokemus siitä maailmasta. Että se jos varmasti perustuu, että on paljon hyväksikäyttöä, että, että on tehty niin kuin tahdon vastaisestikin, mutta mä väitän, että mä oon nähnyt, miten sä koet sen, että Käyttääkö monesti nainen myös ihan tieten tahtoon hyväksi sitä, että hän tietää, että hänellä on jotain. Että hän tavallaan on itse kyllä suostuvainen siihen, mutta niin, hyvin. Se mitä mä näen, niin oli aika monesti, mä näin, että miten, ja muakin vietiin kuin narussa, kun, mm. tiedä, kun nainen tietää, mitä mies haluaa, niin sitten sillä on aika paljon valtaakin. Se on sellaista kaupankäyntiä loppupeleissä. Mm. Että... Niin se on, mm. valitettavasti. Mikä oli sellainen, mikä oli sulla sitten maailmassa tai sen huume-stoppi? No olin tosi itsetuhonen koko mun päihdehistorian ajan. Että mä oon 15-vuotiaana ensimmäisen kerran yrittänyt itse murhaa. Mm, no. Ja nyt mä jälkeenpäin niin kuin tajuan sen, että se on todennäköisesti... Mä oon silloin jo ollut alkoholisti, addikti. Mm. Mä oon siis molempia, koska, mm. koska tota, niin mä en pysty juomaan enkä käyttämään mitään. Että. Mm. Niin mä mä oon monta kertaa yrittänyt itse murhaa ja, ja onneksi en ole onnistunut, koska... Mm. Nyt mä elän niin hyvää elämää tänä päivänä, että mä kävin oikeustaistelun siitä mun vanhimmasta lapsesta just ennen hoitoon lähtöä, edellisenä vuonna. Ja sitten se varmaan laukas sen loppukirin, että mä yritin mun kaverin kanssa pitää tipattoman tammikuun, niin mehän vedettiin sitä kahta kauheammin. Ja silloin syksyllä mä olin just yrittänyt itse silleen, että mä viilsin käteni. Kaikki jänteet ja kaikki poikki mm. ranteesta. Ja tota, silloin mä muuten kävinkin tuolla pitkäsniemessä. niemessä. vuosi oli? juttelemassa. Se on ollut siis 2009. Okei, mä ollaan ollut töissä. Mutta me en, oo... en käynyt sun vastaanotolla. No, me, me oli oikeuspsykiatrilla silloin, niin sinne ei Joo, pääsi. ei se oli. Joo. Mm. Joo. Sitten mä vaan olin niin loppu silloin. Mä vedin kännit ja sitten mä soitin mun äidille, että... että että nyt mä niinku tapan itteni. Mä tosi usein soitin mun vanhemmille, mm. että mä tapan itteni. Mm. Mut sit mä olin niin väsynyt, että mä en jaksanut edes yrittää. Sitten Sit mun sisko tuli hakee mut, se asuu mun lähellä tuossa amurissa ja tota. Sit mä menin yöksi sinne ja seuraavana päivänä mun vanhemmat tuli ja lähti lapuolle. Niin se meni sit oliko se sun ensimmäinen hoitoyritys? Joo. Okei. Okay. se ikinä katkolla edes? Tai missä on eh. Okei. Okay. Mm. Miten, tuosta Kaapon jutusta just, että miten se niinku tavallaan, kun tietää, miten vaikea se on lähteä sieltä aina, se hoitoon meneminenkin on semmoinen vähän niin ongelma, niin, niin miten se, missä se lapua niinku sen tuli ja semmoinen idea siihen? No kun siis mulla oli niin paska olo. Joo. Mulla oli niin paska olo, mm. että mähän en edellisenä, sinä, sinä päivänä vielä, kun mä vedin ne kännit, niin mä en tiennyt sitä, että mä seuraavan, seuraavana päivänä lähden hoitoon. Mm. Että tiesin vasta sen silloin, kun mun vanhemmat tuli sinne mun siskollua. Niin vanhemmat hoiti sen paikan? Joo. Okay. Mä tiesin silloin, että mä haluan apua ja mä tarviin apua tähän. Ja mä mietin silloin, että mä en voi koskaan olla onnellinen, että mulla on niin paskaa tämä elämä. Mm. Että on niin täyttä paskaa. Ja mä pelkäsin silloin, mä että kun mä tiesin, että mä en ole hullu, mm. että mä... Et en halunnut joutua pitkään niemeen. Long beach. Näin kansankielessä. Long beach. <coughs> niin, niin. Niin sit onneksi niin kaikki, kaikki meni niin kuin piti, että mun vanhemmat oli sattumalta, ne oli lomalla ollut, ne oli sattumalta lehdestä nähnyt, että joku lääkäri oli raitistunut. minnestä hoidon kautta. Mm. Oisko no. se, se, ah, niin se, se se Kristoffer, se yksi? Se oli yksi nainen, semmonen ah, Satu. Okei, okay, okei, joo. Okay, joo kun siitä on semmoinen yksi, Kristoffer, se on ollut myös julkisuudessa asiankaan, mutta oliko sulla silloin, kun sä lähit hoitoon, niin oliko sulla edelleen lapsen huoltajuus? Mutta sanotaan, että sä olit käynyt tota oikeus Oli huoltajuus, mutta se, e, niin kuin ei, miten se nyt sitten menee, kun se oltiin määrätty niin kuin isälle asumaan. Mm. Mutta kun mulla siis silleen, meillä oli yhteishuoltajuus, mutta... mutta Te oli sovitut tapaamiset molemmilla. Joo. joo. Mutta Steffi oli parantunut tapansa. Joo. Joo, okei. Okay. Joo. Joo, joo. No, no niin. Joo. Miltä mitäs minne sata hoitaa sitten tuolle, lähet, lähe, lähe, niin yhtäkkiä puskista minne sata hoitoon, niin mitä se käytännössä piti sisällään? Se on ensimmäinen päivä siellä, niin tiesitkö sä yhtään, mihin niin sä lähtenyt? No en tiennyt. Mm. Sitten se oli, se oli, vielä hauska, kun mun isosisko lähti mukaan viemään ja se oli just käynyt jossain kasvuhoidossa, että oli... <laughs> sillä oli kasvot ja <laughs> turvonneet ja punaiset. Ja <laughs> <laughs> sitten se <laughs> terapeutti tuli sieltä, Haa, tervetuloa. Se sanoi semmoista siskoa. Olen sillä, mitä mä tänne tuu. Aika tyly. Aika tyly. Se on itse taas, että hän on tulossa. Ai sä tulet <tulut> tänne. Sulla on sinne vielä sauma itse asiassa. Sauma ja poistua paikalta. sinne. Niin, sinne, ja joo. <tulut> <vaan> joo. <tulut> Mutta sä et tiesitkö sä yhtään, mitä minne sitä hoito pitää sisällään tai... Oliko vaan kuullut, että minne No tahdon? mä sen verran kerkesin tutustuun siihen, että isä näytti mulle ne nettisivut ennen kuin mm. Mutta eihän se, ei mulla mitään päähän siitä jäänyt. Ja. Mm. Sitten me mentiin siihen ekaan rinkiin ja mä katselin niitä tyyppejä, niin kun ne rupesi jää, että mä oon alkoholisti ja bla bla bla. Mm. Mä olin silleen, että no mm. mä oon kyllä ihan väärässä paikassa. Että ne oli, ensinnäkin ne oli niin vanhoja, mm. niin mä ajattelin, että ei mulla ole mitään yhteistä näiden mm. kanssa. Että. Mä oon nuori Tyttö, että mm. 32B, että nämä mm. no on kuuskymppisiä. <laughs> niin me meni ensimmäisen kerran A-ryhmään niin se oli täynnä just tuommoisen vanhoja äijää. Ja sitten oli siellä sillä, että, että, että jos sä haluat se, mitä meillä on, niin et, me ei todellakaan halua sitä, mitä teillä on. Niin, Mutta vasta nuorten keskuuteen meni, niin... Mm. Mm. Mutta se vaati nöyryyttä. Se vaati nöyryyttä, joo. Joo, ja kyllä mulla on... Niinku, mä ajattelin, että katsotaan nyt tämä kortin loppuun ja. Mm. Kaksi viikkoa mä olin ollut siellä hoidossa, niin mulla oli semmoista hirveätä uhmaa, että varmana lopeta juomista, että mm. et, et, täällä vaan aivopestään ihmisiä, mä muistan kun mä ajattelin silleen, mutta mm. sit se kuitenkin kääntyi, että. Miten ne mursi sen sun kiellon? No siellä käytiin koko ajan sitä, sitä tota, että mitä sä oot aiheuttanut itsellesi mm. ja mitä sä oot aiheuttanut niin kuin sun läheisille, mm. tai että, niin kuin lähinnä, lähinnä sitä, mitä sä oot aiheuttanut sulle itsellesi. Koska itsehän siinä kaikista eniten kärsii. Mm. Ja, kautta ei, ja sitä kautta paljon. läheiset. Niin. Mm. Mutta sitten se oikeastaan niin kun se viimeinen niitti tuli siinä lähes lopussa. Kun mm. mun melkein koko perhe oli siellä. Mulla on kahdeksan sisarusta. Mm. Tai eikö seitsemän sisarusta, meitä on siis kahdeksan lasta. Ja äiti ja isä oli siellä. Mun tytär olisi saanut tulla sinne, mm. mutta silloin hän oli tota ulkomailla. Ja hän sanoi sitten, että ei hän olisi uskaltanut edes tulla. Minkä ikäinen oli silloin? 12. 12, okei. Okay se lauantai-ilta oli niin kuin semmoinen, että... Kerro siitä vähän tarkemmin. Mitä, mitä siinä tapahtui? Ne oli tullut sinne jo perjantaina ja niitä oli, niin niinku alustettu siihen lauantai-iltaan. Ja ne, ne, terapeutit oikeasti osaa se homman todella hyvin, että ne mm -hmm. kyllä niin itkettää porukkaa ja ne saa sinne semmoisen ihan järkyttävän ilmapiirin aikaiseksi, mitä se oikeasti se niin kuin päiden riippuvuus aiheuttaa. Mm -hmm. Ja tota, mä muistan, mä pelkäsin aivan hulluna. Sitten mun piti istua siihen penkille tällainen ja pitää kädet tässä polville ja katsoa suoraan silmiin. Mm. Ja mm. kuunnella kaikki, mitä ne sanoo. Eli kaikki. ne tuli siihen sun Ne tuli eteen. vuorotellen siihen mun eteen ja mä katsoin suoraan silmiin. Ja, ja tota, mä itkin niin hulluna, että mä oon niinku vaan kyyneleet paluja. Mm. Varmaan silleen niin kuin... Sä En. Mä en saanut sanoa mitään. Oliko se muut yhteisön jäsenet? Onko ne siinä tilanteessa läsnä? Vai kaikki onks... potilaat oli siellä ympärillä. Sillä oli kolmen... Meitä oli kolme, kenen lähes viikonloppu oli. Elikkä Mun mielestä mun oli viimeisenä, että mä kuuntelin kahden niiden Joo. aikaisemman mm. potilaan. Niin se sait etukäteen. <laughs> niin mä, silleen niin. Niin tiesin jo, että mitä sieltä on tulossa. Ja mm. sitten kun me mentiin, silloin kun mentiin sinne hoitoon, niin siinähän on silleen, että tosi nopeasti mennään sinne läheiskohtaamiseen mukaan. Mm. Niin sen hoidon alussa. Että kyllä se heti näytti niin sen karmeuden, että minkälaista se on se. Mm. se, tota se. Kerro vähän meille, mikä oli pahimpia asioita, mitä sulla sanottiin? No se oli pahin asia se, että, että se monti oli sanonut sen, että, että hän mm. haluaa kuolla. Mm. Kun mä aina ajattelin, että mä, mä oikeasti ajattelin silloin, että mä oon hyvä äiti. Mm. Mä muistan, se kymmenenvuotiaana kirjoitti mulle kirjeen siitä, että, että voiko äiti lopettaa päihteiden käytön. Ja mä en nyt niin sanatarkkaan muista, mitä siinä luki, mutta semmoinen niin Anelukirje, että hei äiti, että niin kuin tajuaksa, että mä voin pahoin. Mm. Mm. Mä sanoin sille, että mä suutuin sille ihan silmittömästi. Mm. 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 Joo, mutta si siinä tullaan niinku siihen, että ihmiset, ketkä ei vaikka päihdemassa elä, se, se on niinku sairaus, mikä sokaisee ihan täysin. Mm. Että se päihde vie, vie sinulta niinku, ihan kaiken ja kaiken semmoisen niinku arvostelukyvyn ja sen, että mm. se menee niinku perheen edelleen. Että on niinku... Kyllä. Ja toi, meni, kyllä. toi menee niinku läpi sillä että se, se menee sen kiellon läpi ja se menee sen kaiken valettelun ja mm. kieltämisen ja semmoisen, että mm. mulla ei ole mitään ongelmaa. Ja... Mm. Me on kokenut ihan samanlaisen jutun. Lantsi oli muuten sanon paikalla. Ei, oli. Oli, oli. Ja me suunniteltiin yhden mun kaverin kanssa, että me ryöstetään kaikki tavarat sieltä hoitopaikasta. Joo. Ja lähdetään itse jonnekin Turun suuntaan vetään piriin. Se on tosi, tosi, hyvä suunnitelma. Ja, mm. mutta sitten me jotenkin, me tehtiin kaikki suunnitelmat sun muut valmiiksi. Mutta sitten sit me jotenkin, me, me lähdettiin viemään sitä läpi. Ja sitten me Kerrotti se toiselle potilaalle, joka teki se just, mistä puhuttiin aikaisemmin, se meni kertoa ohjaajille, lantsille, sumuille. Niin sitten ne pisti siihen keskelle ja tota, jokainen antoi vuorotellen palautetta. Ja en alkanut itkemään silloin, mutta sisäisesti me itkin kyllä. Että ne, ne just toi sama, ne sanoi mulle ihan suoraan kaikki ja niin se tuli niin suoraan. Niin kuin, se, se, se niin kuin, me muista mulla napsahti joku siinä. Niin kuin, että vaikka me vedin sen jälkeen vielä puoli vuotta, niin, niin, niin se, aloitti sen prosessin, että, että, että se, se vaan niinku mm. meni sen kiellon läpi. Mm. Et mulla oli aina se, että nuilla on se ongelma. Niin Sitten sen jälkeen me tajusimme, että mm. kyllä me itse tähän kaikkeen ja Jos me haluamme hoitaa itseäni kuntoon, niin mun pitää tässä se aloite. Mm. Mm. Mitä sun vanhemmat sanoivat sinulle siinä lähes viikonlopussa? No kyllä se äitin puhe oli tosi koskettava. Mm. Että se se veti semmoista raivo-itkua hmm. ja sanoi purkista pahaa oloa, että miten kamalaa se on ollut. Ja, hmm. ja sitten no mun isä ei oikein se, se meni ehkä, oli sille vähän jännittävä tilanne, niin se jotenkin rupesi puhumaan kirjakieltä ja se oli jotenkin vähän semmoinen hassu se tilanne. Hmm. että itse, niin kuin. Se meni ihan jäihin. Siitä. Niin, se <laughs> meni vähän ehkä jäihin, kun sitä mä pelkäsin kaikista eniten. Tota niin. hmm. Mutta sitten siinä kävi semmoinen juttu, että et kun tämä oli lauantai-iltana, mm. niin sunnuntai-iltana me keitettiin kahvit meidän läheisille. Ja ne tuli sinne kahville. Ja sitten isä sanoi mulle, että, että tota, hän on nähnyt viime yönä semmoisen unen, että enkeli oli tuonut hänelle kirjeen siinä unessa. Ja siinä luki, että, että nyt, se, nyt se tapahtuu, että maisa raitistuu. Mm. Ja se on, niinku, se on to, tosi jännä sattuma, koska mä muistan silloin illalla, kun mä menin nukkumaan, niin mä tiesin, että tämä oli tässä. Mm. Mm. Mua, <hysy> <hysy> mulla mulla, mulla itsellä koskettaa, kun mä tiedän sun vanhemmat on, että hän on ollut uskossa, niin se on varmasti ollut semmoinen, mm. että siellä on tullut viesti, että mm kyllä tämä tästä lähtee. Mm. Koska mun perheessä on koettu, niin kuin isä on kokenut samanlaisia, samanlaisia tota, niin kuin nähnyt unta ja hän on niin kuin nähnyt jo etukäteen, kun hän on nähnyt, että mä lankeen, mutta sitten mä niin raitistun, niin se on, tota, se on ihmeellistä. Tossa on ja tunnetta se tässä hetkessä. Mm. Täs. On se ihmeellistä, koska se, että et, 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 miten niin kuin, ei se ole sattumaa. Mm. Ei se ole sattumaa, että mä tunnen asioita ja, ja niin kuin, tänä päivänä mä uskon siihen, että ei, ei ne asiat tavaru sattumalta tiedätkö, että kaikki on niin kuin ja kaiken pitää tapahtua. Ja munkin on pitänyt elää tämmöinen elämä, jotta mä oon tänään tässä tällaisena. Mm -hmm. Ei mulla olisi tätä kaikkea niin viisautta ja ymmärrystä, jos mä en olisi elänyt sitä mm -hmm. elämää. Niin, just näin. Jotku jotkut, pääsee vähän helpommalla tiellä, mutta toisten luonne tarvii vähän semmoista rymyämistä. Mutta... Kyllä. Toi on kyllä itse tuo lähes viikonloppu, niin mä väitän, että aika monelle tai ehkä kaikille päihde, addiktien läheisille tekisi niin kuin hyvää päästä purkaan se, että aika paljon sitten on tietenkin, eihän meinkään vanhemmat ole koskaan ollut missä lähes viikonlopussa kertomassa mulle, mutta niin kuin varmaan tekisi kyllä hyvää mm. silleen, että vuosien jälkeenkin, onhan mäkin niin kuin ollut 12 vuotta raittiina, mutta kai se pakosta jättää jonkinnäköisiä jälkiä, mitkä vaikuttaa vuosien jälkeenkin. Mm. Kyllä ja sitten siinä läheisillä on mahdollisuus myös käydä niissä ryhmissä, niissä mm -hmm. jatkohoitoryhmissä, kun sehän jatkuu vuoden se jatkohoitoryhmät, niin Yhtä lailla se on niin kuin läheisen hoito, mm, mm. että pystyy sitten purkaa sitä omaa. Kävikö sun vanhemmat niissä läheisissä? No ne kävi ehkä kerran tai kaksi. Joo. Joo. Mutta sitten ne tiesi, että ei he viittisi siellä käydä, kun he tietää. Että. Niin. Ja tänä päivänä se on heille niin kuin tärkeämpi asia mun raitistumispäivä kuin mun syntymäpäivä. Mm, mm. Mm. Et niin se on, on oikeasti tosi iso asia heille ja mä saan siinä mielessä olla tosi onnellinen tai on tosi, onnellinen ja kiitollinen siitä, että mä, mulla on tuommoiset vanhemmat, jotka ei ole koskaan hyljännyt mua. Mä mm -hmm. ne on vaan jaksanut taistella, että ehkä siellä on ollut semmoinen tieto, että jonain päivänä se tapahtuu. Mm. Mm. Niin että koko ajan tehnyt duunia taustalla, niin että sit, kun on valmis, niin auttaa hakemaan mm -hmm. hoitoa. Sama oli meidänkin vanhemmilla, tai meidän äiti ja isä teki tosi paljon taustalla duunia. Itse asiassa tuli semmoinen kysymys mieleen, mitä muilta katsojilta on tullut siitä, kun me tehtiin kaupunkaisessa semmoinen jakso, läheistä päihteet, että miten vanhempana tulisi toimia, jos oma lapsi käyttää, niin mikä, mikä sun mielestä siinä on oikea toimintatapa? Vai onko siihen oikea toimintatapa? No varmaan ainakin se, että ei, ei mahdollista sitä. Mm. Ja sitten yrittää, niinku, yrittää, jos se on ongelmallinen se tilanne, niin yrittää saada hoitoon. Mm. Et mä tiedän semmoisia tapauksia, joissa on nuori ihminen viety hoitoon vähän niinku puoliväkisiä, ja sit se on matkalla suostunut siihen ja jäänyt sinne hoitoon ja raitistunut ja saanut hyvää elämää. Hmm. Mitä se tarkoittaa sillä ei mahdollista tarkemmin? No sitä, että ei anna rahaa ja ei, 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 ei tota niin, jos on vaikka lapsia, niin ei hoida niitä lapsia tai, hmm. tai niin kuin sillain, että et, et pyrkii niin kaiken tavoin estämään sen. Eli vähän etäisyys. Niin. niin. sun porukat sellaista etäisyyttä? Ei. Ei ottanut, joo. Et mä itse. Joo. Me kokeen kanssa aika, aika mustavalkoisesti niin kuin linjattiin, että etäisyys on parasta, mutta toisaalta mä ihan sitä mieltä, että etäisyys on parasta. Että kyllä niin vanhemman yksi niin kuin vaikeampia tehtäviä, mutta ehkä ainoa tosi toimivia on se nimenomaan, että laittaa niitä välejä vähän etäisemmäksi ja kauemmaksi siihen mm. käyttävään lapseen, koska nimenomaan tolla, että ei mahdollista. Ja mm, ihan vain itsensä säästääkseen myös. Kyllä. Koska siinä vanhempi aika helposti sitten polttaa itsensä loppuun, koska eipä sinä oikein mitä voi tehdä, jos addiktilla ei itsellä ole halua niin mm. sen raitistamiseksi. Kyllä. Se lähit siitä sitten raitistumaan. No siitä mä lähdin sitten raitistumaan, joo. Että. Kerros vähän siitä. Oliko se 32 vuodessa? Joo. joo. Se oli kerrasta poikki. Miten sä miten se oli jotenkin siis todella vapauttavaa, kun mä tiesin, että, että mun ei enää tarvi ottaa ja mä en halua ottaa. Tai mm -hmm. mä rupesin näin heti ajattelemaan sitä, että mun ei tarvi ottaa. Mm -hmm. Että mä en tarvi sitä mihinkään. No eihän se tietenkään helppo ollut se niin kuin silleen, että vaikka se oli yksinkertainen asia, että ei enää, mutta sitten se elämän realiteetit tulee vastaan ja ei se silleen helppoa ole mm. niin ollut se itse elämä. Et mä kävin tosi paljon, niin mä kävin siis se hoidon loppuun kerran viikossa siellä ryhmässä ja sitten mä jatkoin aa -ssa. Mä kävin monta vuotta. Mä kävin sen takia aa kun... Mä kävin joskus Annaassa, niin musta tuntuu, että ne oli niin sekaisin <laughs> että, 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 niin, mä, mä, en halunnut sen takia käydä siellä. Joo. Tuli vähän semmoinen, niin kuin, että Ehkä mä käyn me ollaan alas. jotain kommentteja, noista, kun me sanotaan noita nimiä, että rikotaan perinteitä, mutta tehän se nyt tässä selväksi, että me ei edusteta okei. mitään, eikä, ei, sä oot puhujassa tietenkin, niin, mutta niin. me ei edusteta niitä millään tavalla, että me ollaan ihan yksityishenkilöinä täällä. Joo, kyllä. Että, mm. että, kyllä. Että, mutta me ollaan yleensä, niin kuin minäkin sanon ääneen, koska mä puhun on sitä ääneen. Niin, mm. mut, niin. Mut, mut, niin mut, mutta siis vertaistukiryhmässä. Niin, vertaistukiryhmässä. Niin. Kävikö sä Tampereella silloin? Kävin Tampereella ja sitten mä aika nopeasti muutin Helsinkiin. Aa, Joo. okei. Joo. Flemarilla. Kävinkö Flemarilla? Kävin. Ei, ei, ei nimiä Flemarilla. <coughs> ei, <coughs> ei anna nimiä, ei, mutta Kävitkö siellä? <tos> niin, <tos> niin, <tos> niin. <tos> mä, mä itse tämän tuplavokaali, tuplavokaali tota, vertaistukiryhmän kasvatti sillä että kävin molemmissa, mutta se, mä koen, että sieltä mä oon saanut niin henkiset pallit ja raittiuden ja, ja esikuvia. Ei välttämättä välillä niin terveitä miehemalleja, mutta tosi paljon on saanut niin kuin tukea vanhemmilta, varsinkin vanhemmilta äijiltä ja, mm. ja muista miehemalleilta. Erittäin kiitollinen sinne kyllä on. Minkälainen sun ne kokemus oli? No ne on ollut hyviä. Mä oon sinne mennyt itseni takia. Ja, ja sit mm. ky kyllä mä kunnioitan vanhempia ihmisiä, jotka mm. on ollut kauan raittiina. Niin niiltä saa semmoista voimaa ja jaksaa niinku siihen, tai uskoo siihen omaan tekemiseen. Joo. Et mä itse koen silleen, että mun mielestä niinku raittiina eläminen ei ole koskaan ollut mitään hankalaa. Mm. Et se on ihan se, niinku, tosi helppoa ja yksinkertaista, kun mm. oikeasti pitää se yksinkertaisena. Mm. Mitä se pidit se Et sitten. <laughs> no mähän silloin, kun mä. <laughs> ei tule kysymys. Miten sä pidit se <laughs> Ei ole muuten ihan helppo vastata. Mm. mä siis kärsin myös, Mä vaihdoin mun niinku päihteet, niin mä kärsin syömishäiriöstä. Että mullahan niinku se laukesi sitten uudestaan. Ja se oli sitten semmoinen, mikä niinku piti mua Sä, että kun addiktio pitää johonkin toiseen siirtää, niin sittenhän se, se siirtyi siihen. Mm. Ja sittenhän mä olin sen kanssa niin muutaman vuoden päästä siitä raitistumisesta, niin mä olin jo niin pohjalla, että sitten mä hain niin siihenkin apua. Niin voisiko sanoa, että kun raitistuu, niin palaa siihen hetkeen, mitä olisi niin lapsena pitänyt olla. Että ne ongelmat, mikä se lapsena on, ne tulee sitten käsittelyyn sen jälkeen, kun se tavallaan se päihteinen käyttö on saatu siitä pois. Juu. Niin sitten alkaa kohtaamaan niitä Kyllä. asioita. Mm. Kyllä. Kyllä mulla se syömishäiriö oli silloin jo Teininä alkoi. Aina silloin, kun oli päihteitä, niin se oli taka-alalaista, kun ei ollut päihteitä. Kyllähän tuossa niin päihdeelämäskin oli silleen, että ei aina ollut kamaa saatavilla. Mm -hmm. Ei sitä aina ollut. Et oli pari viikkoakin silleen, että ei ollut mitään. Mm -hmm. sit piti sen syömisen kanssa niin ku, sitä tunne-elämää ja sitä niin ku, selviytymistä hanskata. Ja sitten se, se oli semmoista. Minkälaista sitten on, kun, sit kun otetaan se oire, oire tai lääke pois siitä, ja sitten tulee se syömishäiriö. Miten se näyttäytyy syömishäiriö? Nyt kun meillä on aivan tilaisuus. No mulla siihen. se näyttäytyi siis sillä että että tota niin, mulla oli hirveän lihomisen pelko. Ja se tarkoitti sitä, että mä sitten aamusta niin kuin jätin syömättä. Ja mä mm -hmm. ajattelin, että mä syön tosi vähän päivän aikana. Ja sittenhän se siinä kävi silleen, että mä sorruin illalla ahmimaan. Ja, ja sitten se niin kuin pikkuhiljaa meni siihen suuntaan, että mä ahmin niin täyteen itten, että sitten mä oksensin. Mm -hmm. Ja mä saatoin tehdä tosi monta kertaa illan aikana sillä et mä ahmin ja mä oksensin. Ja voitte arvata vaan, miten kuluttavaa se on keholle. Mm. Että sit kun sä vuosikausia teet tuommoista hommaa, niin, niin kyllä se rupeaa jo mielenterveyden päällekin ottamaan. Mm. Et, Mutta sit sä oot, sä oot vaan siinä semmosessa oravan pyörässä, että sä et pääse pois sieltä, kun se mm. mieli pistää vastaan. Puhutaan tästä, kun tuolla on varmaan tuhansia syömisongelmaisia, jotka haluaisi kuulla. Ja tämä siis tosi vahvasti liittyy. Mä sain tosi paljon palautetta siitä, kun mä kerroin siinä molemmista, niin just terapeuteilla, että, että se on ihan valtava ongelma, varsinkin naisilla, mm. päihteiden käyttäjillä. Ja muillakin naisilla. Niin, mm -hmm. ja muillakin naisilla niin. toki, mutta hyvin usein se menee niin, että on päihdeongelma ja syömishäiriö. Mm. Mutta nimenomaan toi, että tuossakin tullaan siihen... Niin kun päätöksen, sä oot, oot, oot päätänyt että et juo. Ja niin kuin että yks, siis yksinkertaisesti sanoo, älä ota ensimmäistä annosta, mutta se ei tarkoita sitä, että elämä on helppoa ja mm. ahdistukset ja vaikeudet on poissa. Sä joudut tai sait kohdata tuon syömishäiriön, niin miten sä tavallaan niin kun, miten sä jaksoit sen kuitenkin raittiin? Sulla oli, sulla oli, niin vähän aikaa sitten kuitenkin siihen, että sä olit käyttänyt ja sitten sä joudut heti kohtaan nämä vaikeat asiat, niin Oliko sulla, sulla retkahduksia alussa ollenkaan vai oliko se kerrasta poikki? Se oli kerrasta poikki. Okei. Okay. Mitä sitten, jos sulla tuli huono, huono hetki tai semmoinen, että ei hitto. Tai tuliko sulla ikinä sellaista, että se kamman vetäminen olisi ollut vaihtoehtoisia ahdistuksia ja kaikkea vai oliko se sulle niin selkeä, että ei, ei enää? Ei ollut. Ei ollut semmoisia vai... että Joskus ehkä kävi mielessä, että olisiko parempi käydä jossain mm -hmm. vähän piikittää, mutta, mutta se oli semmoinen niinku tosi pieni häivähdys ja se meni nopeasti ohi. Et kun mä jotenkin tiesin, että mulla oli semmoinen ihan valtava halu. Ja tarve, niin kuin, että mä nyt, nyt mä haluan raitistua, mm. että nyt tämä pitää kokeilla, että mitä se elämä tuo tullessaan. Mm. Mutta tuliko se syömishäiriö kuitenkin siihen mukaan silleen, niin kuin semmoisena korjaamiskeinona? No kyllä se varmasti tuli, koska tota, niin se, se puhke sen jälkeen, koska mm. yksi, yksi nautintoaine on otettu pois, niin sitten mulla oli joku tuttu ja turvallinen semmoinen mekanismi, mitä mä siinä, mm. minkä kanssa mä pystyn hanskaamaan ne ikävät tunteet. Mm. Et sitähän se oli. Just toi ja. Koska päiden riippuvuus on tunne elämän sairaus, niin, sitä niin se että, että, sitähän yrittää kaikensa tehdä, että niin johonkin tunteeseen, että millä vaan pystyy sitä. Muuttaa niin, kuin, sitä tunnetta. Ha, niin, niin muuttaa sitä Niin, muuttaa. ei kestä sitä niin kuin, silleen raakana, kun se tulee. Mm. Siis toi on just se, missä mulla niin kuin, nousee semmoinen hirveä arvostus. suu kohtaan siinä, että kun kaikille netin netille huutelijoille ja paskahousulle terveisiä, että ra <laughs> raitistuminen ei ole paskahousien hommaa. Että ei se, todellakaan. Että siellä, siellä, sanotaan, moni käy vaikka kommentoimassa siihen, kun mä oon tehnyt videon tuolta rehaapista, että tonne on siinä, minä kaljaa, Ja tällä, että sitten sit jengi niin haukkuu raitisilta ihmisiä, niin mulla se, se, viesti että se ei ole niinku homma, että juokaa sitä viinaa vielä, jos ei niin kuin elämä maistu raakana, mutta tuo mä arvostan sitä, että kun sä oot lopettanut päihteet ja sä kohtaisit ne kaikki synkimmät paskat sieltä, mutta silti ei ole pakko vetää, koska mm. Olet mm -hmm. se päätös, että juo enää. Mm. Niin se on, se on päätös, ja sä olisit voinut retkahtaa, mutta sekin olisi ollut sun päätös, että sä lähdet sitten käyttämään, koska tulee myös sitäkin, että ihminen ei voi vaikuttaa retkahtamiseen. No kyllä se voi aika pitkälti vaikuttaa itsekin siihen. No todellakin. Että mitkä oli sun tapoja sitten välttää se, jos sulla oli huono päivä? Mitä sä teit sitten raittina? No, puhutaanko nyt sen syömishäiriön jälkeen vai? No siis siinä on ollut raittiudun alussa, kun oli syömishäiriötä, niin miten sä selviydyt siitä? No mulla oli semmoinen pakooman liikkuminen. Joo, se on aina hyvä. Mä tykkään <laughs> Sellainen ihan sairaaloinen. Joo. Mm. Tuliko sulla alipalautumista ylikuntoa? Tuli, tuli. Ja sitten just se syöminen oli tosi voimakkaasti siinä mukana. Joo. Mutta miten sä niin hoidit sun päätä? Kävikö sä sitten Mut ryhmissä? Mä kävin jo ryhmissä. Joo. se syömisongelmasta se ryhmissä yhtä? No, en tietenkään silloin, kun se oli akuutisti päällä. Mm. eihän siitä voi puhua, kun se on niin hävettävä asia. Mm. Se on niin kuin, mietin nyt, mulla on päihdeongelma, se on ne. häpeellinen asia. Ne. Ja mulla on vielä syömishäiriö. Niin se on vielä häpeellisempi asia. Ne. Aikuinen nainen ei hanskaa niinku syömistä. Ne. Niin se häpeä on niin valtava siinä, että, että ei siitä ne. uskalla puhua. Ne. Kunnes sitten mä päätin, että mä haen apua siihen. Niin sitten mä rupesin puhumaan. Mä jonkin verran on siellä puhunut siitä. Ne. Mikä sulla sitten? Mikä oli se apu, mitä sä syömishongelmaa? No mä pääsin tota sairaalan semmoiselle Helsingissä. Ne. Missä tota niin... Mä sain sen oksentelun poikki. Mm. Sitten mulla oli joitain kontakteja sinne syömishäiriökeskukseen ja, ja sitten niinku psykoterapiaa. Sitten mä otin sellaisen valmentajan itselleni, joka teki mulle ruokavalion, että mä uskallan tietyn määrän syödä päivässä, koska mulla oli se lihomisen pelko niin valtava, mm. niin mun piti niinku turvallisesti pystyä syömään. Niin Se oli semmoinen, joka pikkuhiljaa rupesi niinku auttamaan. Mutta mm. sitten sekin, että kun mä raitistuin, niin se oli kerrasta poikki. Niistä sitten mä ajattelin, että no tämän syömishäiriön kanssa tämä menee ihan samalla tavalla, että oh, se on kerrasta poikki, kun lähdetään toipumisen tielle. Mm. Niin se ei mennykään niin, vaan mm. mä retkahtelin ihan hirveästi. Jos se syöminen on vähän ongelmallista, <laughs> kun sitä on pakko tehdä, että pysytään mm. hengissä, niin, se <laughs> niin. ei toimi ihan samalla lailla. Ei. Onko tässä syömishäiriössä sama kuin neuroissa? Onko se sellainen niin kuin pakonomainen tarve sitten oksentaa, jotta sulla ei tule ahdistus? Joo. Et, et pitikö se käydä niin kuin siedätyshoidon kautta tavallaan? Että jos sulla, tuli, jos sulla teki mieli oksentaa, sä et vaan oksentunut, sä vaan sen ahdistuksen vai Miten se tavallaan, oliko se maista se verottautuminen siitä? No mä en oikein edes osaa sanoa tuohon, kun mä siellä terapiassa niin kuin kävin sitä läpi ja mä luulen, että, että se vaan jotenkin niin kuin loksahti mun päässä silleen. Niin kuin, mm. tieksä, että mä en varsinaisesti semmoista siedätyshoitoa tehnyt no. itselleni, mm. että, että sit se vaan väheni ja väheni. Ja, ja tota, mutta mä tein ihan älyttömästi töitä sen asian eteen. Mm. Et se ei niin missään tapauksessa ole tullut ilmaiseksi. Niin. Mm ja helpolla. Joo. Et mä, mä itse ajattelen, että mä oon tehnyt niinku enemmän töitä sen eteen kuin päihdeongelman eteen. Mm. Mm. No siksi onkin kiinnostunut kanssa tästä, kun mä hoitanut paljon sellaisia nuoria, joilla on tuo syömishäiriö ja anoreksia, niin niillä on semmoinen juttu, että ne, ne on semmoinen pakkojumppaus mm. päällä ja sitten me joudutaan estämään se pakkojumppaus ja sitten ne suostu syömään, niin me laitetaan ne nämä halet niille. Et, et, et sehän ei ole mukavaa laittaa jollekin lap, no, lapselle tai nuorelle, niin nämä olet niin Se on aika, mullekin on kerran laitettu se, niin se on ihan hirveätä. Mutta mut tavallaan niinku, siinä on ni, nimenomaan ongelma se minä kuvan kanssa, mitä näyttää niinku, omissa silmissä. Mm. Me muistan, tästä on siis monta, varmaan kymmenen vuotta aikaa, niin Long Beachillä, niin, niin tota, hoidin yhtään semmoista nuorta, niin mä pelasin sen kanssa korttia, mutta sitten se alkoi tekemään yhtäkkiä niitä pakkoliikkeitä, pakkojumppausta, niin sit se piti ihan fyysisesti estää sitä tekemästä mm. silleen. Että, tietenkin lääkärin määräyksellä, että eihän me Jou, sitä omin Luvin tehnyt siinä, mutta se, ta, mutta se oli sille jotenkin karseita, että kun me joudumme itselle selittämään, miten tämä auttaa ihmistä. Silleen. Se on ihan eri asia lasta alkaa mm. tolleen, että sun pitää laittaa sen nenän että Jos se kulki sen nenän kun mukana siellä, ja sä pois, ja sä pistit takaisin. Mm. Niin pahimmillaan se on tuommoista. Mutta sekin on kuolemaan johtava sairaus. Niin on, Hoitamattomana, niin on. että. Kyllä. Mm, niin jo. Joo, ja mä itse siis kun mä kärsin itse 23 vuotta, niin hyvin pako omaisista neuroosista ja OCDstä. Ja sitten siitä, kun sain avun raittina, mä olin ollut jo 11 vuotta raittina, kun olin valmis hakemaan apua, että niiden kanssa kamppailin 11 vuotta, niin mäkin ajattelin, että se on niin kuin silleen, että nyt kun lähetän, niin kerrasta poikki. Mutta sen kanssa on tullut kyllä niin kuin aina hmm. ns. retkahdettu ja taisteltua. Että se, se, ei ole ehkä, se ei ole ihan niin yksinkertaisesti noilla mielialueilla, hmm. kun se paljon helpompi laittaa pullo tai korkki tai ihan mikä muu tahansa kiikku sitten tuon mielealueella. Hmm. Mutta sä sit pääsit pidemmän päälle Niska -lenki sait. Joo. Joo. Huomasitko yhtään, että sulla vaikka vapautui elämässä energiaa tai aikaa tehdä muita asioita? Tai... Huomasin. <laughs> miten, se, miten se sun elämässä sitten? Niin tuli, tekemään er, enemmän töitä tai niin kun, tuliko ideoita? Joo, ja sitten tuli just idea siitä, että et haluu niinku lähteä auttaa ihmisiä tässä. Joo. tässä tota, niin tämmöisessä työssä. Ja sitten mä opiskelin alaa ja mä aloin tekemään tämmöistä muutosvalmennusta, että mä autan ihmisiä niinku normalisoimaan normaali, niin normaaliin syömiseen ja sitten tämmöiseen terve terveelliseen syömiseen ja, mm. ja tota, terveelliseen elämään. Ja se itse puhuit elämäntapa muutos. Joo, Joo. kyllä. Mm. Niin se oli, sulla on lähihoitajapohja siinä, että sä teet van vanhustyötä ennen sitä. Joo. Joo. Ja sitten sit sä lähit siitä Yrittää Joo. Kavan sä oot ollut sitten yrittäjänä? No tää on nyt toinen vuosi. Toinen vuosi? Joo. Okei. Okay. Miten on yrittäjä maistunut? No <laughs> siis siinä on puolensa ja puolensa. Mm -hmm. Et, totani, mulla mies on yrittäjä ja no. hän sitten, niin kuin, on ollut koko ikänsä yrittäjä, niin sitten hän niin kuin kannusti mua, että lähde vaan, että jos siltä tuntuu. Ja. Työ on kuitenkin sellaista, mitä mä haluan tehdä, mm -hmm. mutta sitten se, että mua huvittaa, kun mä kuuntelin jonkun jakson, missä sä <laughs> olit tehnyt sitä sitä myyntityötä. <laughs> joo, <laughs> joo. Ai <tietysti> tätä <laughs> <nuskakaupias. laughs> no, mä teen tota puhelimyyntiä. Niin asiakashankintahan niin. ei ole mitään <laughs> ihan hirveän helppoa. Mm. Joo, mm. Ei, joo. Ei, ei joo. Miten, miten tota, onko se niinku täyspäiväinen yrittä, sä et tee enää ollenkaan lähihoitajan hommia? Joo. Okay. Mm. Menikö se muuten heti, kun sä raitistuit? Aika lailla niinku nopeasti siitä. Joo, aika nopeasti. Okei. Okay. Tai ei, ei, kun itse asiassa en ihan nopeasti, että mä, mä oon kampaaja niin kuin aikaisemmalta okay. ammatiltani. Mulla on näitä ammatteja. Mm, mm. <laughs> niin niin tota, mä olin kolme vuotta ollut raittiina. Okay. Oliko se se eka kolme vuotta tekemättä mitään? Vai kävikö se töissä? Ei, kun mä kävin töissä. Sä kävit no. töissä, okei. Okay. Se, se on sinänsä harvinaista, että kun tulee vaikka kolmekymppisenä, parikymppisenä raitistua, niin on käy heti töissä. Tai aika harva harvoin työkykyinen. Mä en ainakaan ollut itse moneen vuoden. Tämä, mä ajattelin itse asiassa, että mä en tule menemään koskaan töihin, kun mulle sanottiin, että kun pidät tästä mä, kävin semmoisessa tuplavokaaliryhmässä, niin se oli pöytä keskellä, niin sitä kutsuttiin, anteeksi nyt kaikille kristityille, anteeksi Jumalalle ja etukäteen, sitä kutsuttiin Jumalan luomukyrväksi. <coughs> että kun otat, otat, siitä kiinni, niin kaikki tulee sulle ilmaiseksi, mersut ja naiset 8. tulee kotiovelle. <tos> <tos> niin mä oikeasti, mä luulin nuorempana, että mä oon koskaan tehdä töitä, että mä vaan niinku käynnän ryhmissä, niin mä tulee mersut ja naiset ovelle, niin <coughs> mulla, mulla, meni aika monta vuotta, kun mä tajusin yhtäkkiä, että hetkinen, muhan tarjoaa tehdäkin jotain. Mm. Mutta se tarvittiin siihen se Väliotta, mutta... Mm. Meillä kaikilla on oma polku, kulkea, me kulkee, että. Niin, jo. niin jo. Kaiken sitten sen eletyn elämän jälkeen, niin kun sä raitistuit, niin miten sä lähdit sitä äitiyttä sitten työstämään? Sitä kaikkia elettyä elämää? No sehän on ollut siis ehdottomasti kaikista vaikein asia mun mm. niin menneisyydessä ja elämässä. Et se, että ensinnäkin niin pystyy sanomaan ääneen sen, että on epäonnistunut äitinä tai, tai epäonnistunut tai, tai niin, että et, et on asettanut lapsensa moniin eri vaaratilanteisiin. Et on, mm -hmm. on, ollut semmoista, niin se on ollut tosi vaikeaa mulle. Ja mm -hmm. mä oon sitä pikkuhiljaa työstänyt ja, ja tota niin, mut, ja mä, ja, mä, oon jutellut mun vanhemman tyttären kanssa siitä ja mä oon pyytänyt siltä anteeksi, mm -hmm. koska se, että et, et hän on, on, tosi ihanasti ko, niinku kohdannut mut ja, ja tota, sanonut siitä, että et, äiti, että sä oot ollut päihdeongelmainen. Mm -hmm. Että hän ymmärtää sen. Mm -hmm. niin se on mun mielestä tosi ihana niin kuin lähestymistapa, mutta se ei missään tapauksessa, niin kuin, mä en voi mennä sen päihdeongelman taakse piiloon, koska mun pitää ottaa vastuu niistä mun omista teoista. Mm -hmm. Että et silloin on tapahtunut, mitä on tapahtunut, ja mä otan täyden vastuun niistä. Mm -hmm. Ja mä oon pyytänyt anteeksi, ja 2017 vuotta me käytiin rehapissa niin läheiskohtaaminen mun tyttären kanssa. Se oli tullut silloin, se tullut seitsemän vuotta raittiin. Mm -hmm. Joo. Kerro Minkä sun niin se yleellä? oli tota... 2000... Apua, mä osaan laskea. 20. 20, joo. Mm. No se on nyt 26. Mm. ehkä jo, ihan osaa laskea. No, laske. no <laughs> siinä rajoilla kuitenkin. joo. No se oli tosi hyvä. Mm. Sehän avasi tosi paljon kaikkia. Niin kuin meidän, meidän väliä. Se oli tosi hyvä, mutta siltikään se ei vielä niinku avannut niitä semmoisia, että me oltaisiin käsitelty niitä asioita ihan silleen juuritasolla, miten ne pitää pitää käsitellä. Että, et, et mutta aloittiko se sen prosessin? Kuitenkin? Joo, joo. Et varsinkin, niinku, mä itse ajattelen niin, että ne pitää käsitellä sen takia, että mun tytär pystyy jatkamaan hyvää elämää. Mm. Että ne ei lähde sieltä nousemaan ja kummittelemaan. Mutta kun mun nuorempi tytär syntyi, hän on nyt 5V, niin silloin mulle rupesi tulemaan semmoisia ihan järkyttäviä flashbackeja, että missä mä oon sen mun vanhemman lapsen kanssa ollut. Mm -hmm. et mä oon ollut siellä kato narkikämpässä, missä mä oon piikittänyt hihaa ja se avaa ove ja näkee, mitä mä teen. Mm -hmm. Tai se, että se on ollut mun mukana, että, että tota, mä oon siellä narkikämpässä hakemassa kamaa ja se nukkuu autossa, se nukkuu tunti siellä autossa ja sitten sit joku niistä kavereista sanoo, että hei, sun lapsi huutaa tuolla. Mm -hmm. Että mä oon niinku unohtanut sen lapsen sinne autoon huutamaan. Mä en tiedä kuinka monta tuntia se on siellä huutanut. Mm -hmm. Et tästä varmaan saisi niinku syytteen tänä päivänä tämmöisestä. Niin mä oon tälläin toiminut. Mm -hmm. Niin se oli ihan järkyttävää. Ja mä pidän sitä pientä lasta siinä sylissä, että ne tunteet oli ihan, ne oli ihan kauheita. Mm -hmm. Mut sit mä vaan niinku, ne on pakko ottaa vastaan ja, ja työstää ne. Ja, ja tota niin, ei, ei siinä niinku ole mitään muuta vaihtoehtoa. Mm -hmm tavallaan just on, että, että se, että kun sä otat sen, koska olisi tosi helppo mennä sen taakse, että, että oli addiktia, mennä tavallaan kokonaan sen addiktion taakse. Mutta tietynlaista ar armollisuutta on sitä, mitä sä niinku sen välillä, että tietynlainen armollisuus, mutta kantaa samalla vastuun niistä teoistaan, niin mikä sua auttoi siihen? Koska tuossa on varmasti, on paljon ihmisiä, ketkä on samalla taustalla kuin sä ja kamppailen ottaa asioiden kanssa, niin miten sä lähit niitä työstää ja miten sun pää kesti sitä kaikkea tunneryöppyä? Ensinnäkin se, että menneisyyttähän me ei voida muuttaa. Mm. Että mehän ei voida muuttaa niitä, mitä on tapahtunut. Että kaikista tärkeintä on se, että mitä tänään tapahtuu. Mm. Ja mä itse ajattelen niin, että kaikista tärkein asia on se, että mä elän raittiina. Mm. On mun vanhemmalle tyttärelle. Mm. Niin se on niinku se, mistä, mikä on siellä niinku pohjalla. Mm. Ja sit mä oon sen kanssa niinku paininut, että, että miten paljon mä niinku kuormitan sillä itseäni. Sillä, että mä oon tehnyt niitä kamalia juttuja, että kyllähän mä pääsen, jos mä haluan, niin mä pääsen tosi semmoisiin diippeihin tiloihin, että tiedäksä, että et mitä paskaa se on ollut ja mm. miten mä oon voinut ja mä voin syyttää itseäni ja ruoskia itseäni siitä ja näin. Mm. Mutta sitten taas, että ei se kuitenkaan, se ei, se ei muuta sitä menneisyyttä. Mm. Eikä se, se ei missään tapauksessa niinku auta myöskään mun tytärtä. Mm. Eikä se auta mua itteeni. Mm. Se on hyödytöntä. Niin, se on hyödytöntä. Onko se pystynyt antaa anteeksi tällaisen? Oon. Mm. Kyllä mä oon. Vaikka ehdottomasti siis tämä on semmoinen asia, mikä, mikä tota niin mua, jos, jos kysy, kysytään, että kaduttaako sua joku, niin se mua kaduttaa. Mm. Se, että mä oon pienelle viattomalle lapselle tehnyt sellaisia asioita. Ja se on tarpeellista käydä siellä katsomassa ne jutut läpi. Ja kirjoittaa vaikka ylös ne, mitä on tehty, niin kuin me ollaan monet mm. tietenkin tehty. Ja tietää se, että, että ne on tapahtunut. Mutta se, että se, sä niin sanoit, että se tuot ne tähän hetkeen ja veivaat niitä 247, niin siitä on mitä yksinkertaisesti mitään hyötyä. Mm. On sama asia, kun se mietit koko ajan tulevaisuutta ja kaikki menee pieleen. Sitäkään mitä mitään hyötyä. Ja siinä on myös se ongelma, että kaikki tulee meneen luultavasti pieleen, jos sä mietit, että kaikki menee pieleen. Kyllä. Mm. Niin, niin, me on täysin samaa mieltä sun kanssa tässä hetkessä. Se, että ei tee niitä uudestaan niitä asioita, niin on paljon tärkeämpää kuin mm. se, että mitä on tehnyt joskus. Kyllä. Mm. Ja sitten ehkä pitää olla semmoista niinku itsearvostusta ja kunnioitusta ja semmoista vähän semmoista niinku itsekeskeisyyttä siinä, että et oikeasti niinku, ja ymmärrystä, että ne on tapahtunut silloin, mm. kun mä oon ollut päihdeongelmainen ja nyt kun mä oon raitis, niin enää sellaista ei tapahdu. Mm. Et nyt jos tapahtuisi vielä sellaista, niin sitten pitäisi kyllä... Mm tehdä jotain. Plus pystyy auttamaan muita niin. näillä asioilla, koska niin. muilla on samoja ongelmia. Kyllä. Mm. Mitä me itse tehdään? Kyllä. niin, kyllä. Nimenomaan se, että jos sä oot joskus käyttänyt päihteitä, sä oot laittanut sun elämän kuntoon, niin ei sun tarvitse enää kulkea pää alaspäin tuolla mm. kadulla. Et yhtä lailla se lääkäri tai juristi käy paskalu kuin sinäkin. Sillä mm. mä oon niinku se mm. aatelma. Muista alkuraittelusta, mulla on hirveä. Totta kai kaikilla on huono niin kuin oma arvon ajattelee, että jotenkin huonompi kansalainen, mutta sitten kun tässä sano elää, elämää raittina nähnyt yhteiskuntaluokasta Yhtä jos toista niin kuin yhteiskuntaluokkalaista, niin melkein kaikillahan tuolla on päässä vikaa. Toiset näyttää se ja toista ei. Mun kummi sanoi silleen, että pitää mm. oman puolen kadusta puhtaana. Mm. Se oli hyvä. No se on tosi hyvä. Viisas. Herra. Herra nimetön. Herra, herra nimetön. <laughs> tota, öö, mennään Niin, ei kun mun itse vielä kysyä siitä, että onko sun tyttärä sitten jäänyt mitään sellaisia, että vai koeksi, että te, olette saaneet käsitelty ja hänkin pystyy elämään nyt ilman sitä menneisyyden taakkaa? Silleen sen, mitä sä tiedät. Olette niinku saaneet käsiteltyä sen nyt. Hänellä on se prosessi niin meneillään. Joo. Mutta se on itse näkymä aika valoisa, koska kun äiti on käsitellyt ne on sillain sinut itsekään, niin sä pystyt olemaan nyt, nyt hänen tukenaan näissä asioissa, niin sitä mä lähinnä haluaisin, että mitä meillä olisi antaa meidän jakso, jaksolla, niin kun ja mä luulen, että me ollaan pystytty vastaamaan siihen huutoon, että, ollaan, että kun tuolla on päihdeäitä ja kellä, ketkä kokevat samaa syyllisyyttä, mitä sä oot kokenut, mm. niin tota, päästä eteenpäin ja Tämä on elämässä ja... tosi koskettava jakso. Niin kuin. Aina kun tässä, kun meillä on tämän kolmas naisvieras, aina kun tulee nainen, niin meidän, meistä kaikesta löytyy myös semmoinen herkempi puoli. Niin. Muuten me mm. aina esitetään täällä semmoisia... Mutta me rakastetaan myös koviksia. <coughs> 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 Teetkö tota, sä teet yrittäjän hommia, niin löytyykö, tai saako sun palveluita, löytyykö susta tietoa netistä tai sun löytyy, yrityksistä? Tai mainostaa mistä löytyy. Aina, <coughs> No, nettisivut on www.maisan.fi ja sitten kyllä mä somessakin olen. Maisa Inkeroinen on Instagramissa ja Facebookissa. Mikä on se kohderyhmä itse asiassa, mihin sä niin kuin nimenomaan haluat panostaa sun yrityksellä työllä? No sellaiset ihmiset, jotka haluaa lisätä elämänlaatua, eli ne haluaa parempaa elämänlaatua. Sellaiset ihmiset, jotka on vaikka jojolaihduttajia, että ne aina kamppailee sen paino kanssa. Ja on yrittänyt lukuisia diettejä, niin, mm. niin ei ole vaan onnistunut siinä. Niin, niin mä teen sitä työtä silleen, että harjoitellaan pieniä asioita kerralla ja niitä harjoitellaan riittävän kauan. Mm. Pienet muutokset riittävän kauan. Et, niin kuin, meillä kaikilla on tänä päivänä tieto saatavilla, miten mm. pitäisi elää terveellisesti ja sille, että olisi mm. oikeasti hyvinvoiva. Mutta mm. käytännössä niin sillä tiedolla ei tee mitään, jos ei sitä saa käytäntöön. Mm. Et jos, jos sulla on korkea verenpaine, sä tiedät, mitä sun pitäisi tehdä, mutta sä et mm. tee, niin ei mm. se tieto auta sinua. Mutta mm. jos sä rupeat toimimaan sen eteen, niin silloin se verenpaine laskee. Mm. Niin mun tehtävä on tuoda niin auttaa siinä käytäntöön viemisessä. Mm ja elämäntapamuutos vaatii yleensä sitä ikävää asiaa nimeltä kärsivällisyys ja pitkäjänteisyys. Kyllä. Maratoni, ei pikajuoksu. Yhtä lailla raittiuskin vaatii. Niin. Ei vaati jo. Niin. Onkohan sitten vaikeampaa nykyisellä TikTok-aivolla kaikki tuommoinen raitistuminen ja elämäntapamuutos? On. Koska, Kos sillä, silläkin on kuitenkin negatiivisia vaikutuksia. Niin. Kaikki haluaa sen niin, nopeasti. Niin, nopeasti. nopeasti Ja. Niin. Kyllä. Mutta tuohon tulee itse, me heitetään tuohon linkki sun kotisivuista, mistä voi ottaa sun yhteyttä, koska nyt on tarjolla elämän kokemusta ja kokemusta näiltä osa-alueilta vankkaa ja rautasta osaamista, niin ei muuta kuin yhteydenottoja. Saataisiko me maista sulta pari kuvaa, niin onko sulla sieltä ajalta kuva? Me näin sen lehti lehtijutussa, niin olisi kiva saada tuohon semmoinen kuva, mitä se olit silloin ja nyt yeah. ihmiset näkee, mitä se nyt. Mm. Onnistuu. Laitetaan semmoinen hieno glow up. Kyllä. Meillä <laughs> on, Wizard of Oz. Laitetaan se Mutta hei, musta tähän on aika hyvä lopettaa. Erittäin paljon kiitoksia vierailusta siitä, että avasit, avasit sisintäsi. tai kosketti itseäkin monella tasolla. Niin Ei ole moni jakso silleen, että me jotenkin, kun siellä itkemään, niin menikö säpsähin siinä, niin se, jotenkin osuu. Niin, muistan kerran, kun sulla kanssa osui, niin sitten sä laitat hirveän suojauksen päälle kesken jaksoon. niin, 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 niin laito. Mutta nyt, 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 ei, nyt, ei, tullut sitä. Joo, nyt hyvä. ei tullut sitä, koska pystyy yhdistymään suhun. Yhdistymään. Yhdisty. Samaist, samaistumaan. Samaistumaan. On, samaistumaan. Tämä on hyvä lopettaa. samaistumaan suhun. monella tasolla. Tämä jääkö leijumaan ilmoille tämä yhdistyminen. Kyllä. Hyvä. Kiitos paljon, Maisa. Kiitos, Kiitos. paljon, Maisa. Kiitos. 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 Te